sitten, että tänään on halaa ekonomiapäivä. Eli käyttäkää paikka nyt sitten hyödyksi, kaikki niin ekonomit kuin muut, että et sopivasti jossain kohtaa halailette toisianne. Ja sitten ensin tiedonanto, eli osa varmasti jo tietääkin, meillä on täällä kuvaaja, joka ottaa kuvia meille lehteen. Jos joku kokee sen hankalaksi, niin kertokaa. Ja sitten sen lisäksi tämä myös striimataan, eli meillä on ainakin meillä on kisastudio tuolla ekonomien toimistolla, mutta toivotaan, että striimiä katsoo joku muukin. Mahtavaa. Eli mun nimeni on Timo Saranpää, mä olen Suomen ekonomien puheenjohtaja nyt kolmatta kautta ja aloittanut myös vuodenvaihteesta, tai nyt viime viikosta lähtien tarkalleen ottaen Akavan varapuheenjohtajana ja henkkoht yrittäjänä työaika, työhyvinvointi on mulle ainakin erinomaisen tärkeä asia. Et siksi me ollaan nyt tärkeän jutun äärellä. Tuossa totesin vaan Susannalle, että harmi, meillä taas miehet loistaa vähän poissaolollaan. Mahtavaa, että täällä on miehiä tämänkin verran. Ja sitten totesin, että yleensä sitten miehetkin hiffaa tämän työhyvinvointikeskustelun tärkeyden, kun me aletaan puhua tuottavuudesta, että kun ihminen voi hyvin, niin ylläri, kyllä ne eurotkin kilisee silloin vähän paremmin. Me saadaan enemmän aikaiseksi. Mutta tervetuloa kaikki seminaariin, jossa uskon, että me keskustellaan nyt työajasta ja työhyvinvoinnista vähän poikkeavalla twistillä. Ei hymistellä tänään. Haastetaan ja haastakaa niin, että saadaan mielenkiintoista keskustelua myös aikaan. Te kaikki olette kuulleet monta kertaa sen mantran, että työelämä muuttuu, näin tapahtuu, se muuttuu koko ajan, se monipuolistuu. Ja silloin se 96 hyväksytty tai viimeisin hyväksytty työaikalaki, se ei nyt oikein enää tähän aikaan istu. Ja tämänkin päivän keskusteluiksi on hyvä ottaa lähtökohdaksi se, että että työaikalain uudistus, joka parhaillaan työn alla on, se on enemmän kuin tarpeen. Jos päivän kulusta vähän, me uskotaan edelleen vanhaan viisauteen, että teesi ja antiteesi synnyttää synteesiä ja siksi lähdetään pienillä väittelyillä liikkeelle, niin että saataisiin siitä noin niin kuin hyvä virittely päivään. Sitten kuullaan viimeisimmän työaikatutkimuksen tulokset ja myöskin tuoreeltaan yrityselämän kommentit niihin. Sitten aamupäivän päätteeksi annetaan päättäjä Jurin arvioida näitä tämän aamupäivän aikana syntyneitä ideoita ja saadaan tuoreeltaan kommentit niihin ajatuksiin, mitä tänään on syntynyt. Ja myöskin toivotaan, että saadaan evästykset siihen, että miten me näitä asioita viedään sitten tuolla politiikan kentällä eteenpäin, koska se on se yksi tärkeä juttu, mihin me ekonomeissa ja tietysti myös Akavassa evästyksiä tarvitaan, että me saadaan ne tarvittavat muutokset muun muassa työaikalaissa aikaan. Sitten teiltä, älkää uskokaan, että teidän aktiivisuus jää siihen pelkkään ekonomien halailuun, eli olkaa aktiivisia, ainakin kolmella tapaa pystyy osallistumaan Twitterissä hashtagillä työaika, sitten varmasti tulee paikka myös muutamalle nopealle kysymykselle ja sitten kolmanneksi käsiäänestyksi varmaan kysytään jossain vaiheessa vähän mielipidettä jostain topikeista. Nyt sitten mä annan puheenvuoron Susanne Päivärinnalle ja Susannehan nyt ei tunnetusti jätä kuulijoitaan kylmäksi, haastaa varmasti. Uskotaan, että me saadaan mielenkiintoinen aamupäivä aikaan. Mukavaa päivää kaikille, kiitoksia. Kiitos. Annetaan nyt Timolle aplodit ensin. Hyvää huomenta kaikille munkin puolesta. Iso kiitos mahdollisuudesta tulla keskustelemaan työelämän muutoksesta ja nimenomaan työajasta. Tämä on todella mahtava aihe. Tämä on paljon, paljon suurempi, laajempi aihe kuin mikään kellokorttisysteemi. Niin kuin tuolla Putouksessa sanotaan, että kaikki viittyy kaikkeen. Mun oma työ on sellaista, että en mä pysty määrittämään mun työaikoja, koska se on aika paljon lukemista, asioihin perehtymistä
ideoimista ja ajattelua. Ja mä voin kyllä sanoa, niin kuin varmasti teistä jokainen, että eihän se ajattelu niin mene, että nyt mä paan duunioven kiinni, läppäri kiinni, ajattelu loppu. Seuraavana aamulla töihin, ovi auki, läppäri auki, nyt ajattelu alkoi. Ei todellakaan. Ja mun omasta puolesta sinänsä sillä mitään merkitystä, mutta voisin sanoa, että työajat sinänsä voisi heittää romukoppaan, että tämmöisissä duuneissa, mitä mä esimerkiksi itse edustan, niin paljon tärkeämpää on se, että on selkeät tavoitteet, deadlineit, ja kyllähän se ajattelu ja luovuus vaatii sitten vähän semmoista seinään tuijottelua ja laiskotteluakin. Katsotaan, mitä mieltä meidän panelistit on. Me voitaisiin pyytää tänne lavalle, mä vielä selitän sitten vähän säännöistä lisää, niin Kiesiläisen Mikon ja Anu Suoranan asettautukaa, asemoitukaa tonne. Löytäkää hyvät paikat, kaatakaa itsellenne vettä. Kuten Timo Saranpää tuossa tosiaan totesi, niin aloitetaan päivä tämmöisellä kahdella miniväittelyllä. Ja nämä väittelysäännöthän on hyvin yksinkertaiset, että toisten päälle ei puhuta. Ja eri mieltä pitää olla, saa olla nyt luova ja irrotella. Kaverille ei voi ehkä kilauttaa, mutta yleisöltä voi pyytää jeesiä, jos siltä tuntuu tai jos käsirysy tulee, niin katsotaan, kuka ryhtyy tuomareksi. Mä sitten täältä vähän johdattelen ja heittelen teille kysymyksiä. Mutta mä haluaisin kysyä nyt ensin yleisöltä. Herätään vähän, otetaan tämmöinen jumppa käsi ylös. Tuossa Timo puhui tästä vuonna 1996 tulleesta työaikalaista. Niin kuinka moni on koskaan käynyt kattoon tätä lakia ja silmäillyt sitä lakia? Aika moni. Mä en ala nyt tentaa sitten, että mitä siellä oikein on. Mutta melkein puolet ei ole kuitenkaan käynyt katsomassa, niin sehän on hirveä viidakko. Ja siinä on todella työsarkaa, kun lakipesäkettä ruvetaan jumppaamaan ja muuttamaan. Mutta mennään tähän meidän ensimmäiseen miniväittelyyn. Meillä on annettu tämmöinen otsikko, kun tulevaisuuden työelämä ja lainsäädäntö törmäävät. Ja voin esitellä vielä meidän panelistit, eli Mikko Kiesiläinen, hän on tämä herrasmies täällä. Hän on omien sanojensa mukaan vihreä ekonomisti, joka haluaa fiksumpaa sääntelyä. Ja Mikko aloitti hiljattain ajatuspaja Liberan toiminnanjohtajana. Ja Liberahan on tunnetusti tämmöinen sääntelyn vapauttamisen ja työmarkkinoiden uudistamisen äänitorvi, jos näin voi sanoa. Ja Anu Suoranta on valtiotieteiden tohtori, työelämän tutkija ja kollektiivisen turvan puolesta puhuja muun muassa. Ja Anuhan toimii myös sitten vasemmiston kaupunginvaltuutettuna täällä Helsingissä ja työskentelee päivisin teatteri- ja mediatyöntekijöiden liitossa. Mutta annetaan nyt heillekin aplodit. Otetaan tämmöinen helppo kysymys nyt heti tähän alkuun. Mikä ylipäätään tulisi olla teidän mielestä lainsäädännön tehtävä ja rooli yksittäisen työntekijän työajan määrittämisessä? Aloitetaan Anusta. Työntekijän suojelu yksinkertaisesti, koska ihminen on sen verran tyhmä, että se ei itse ymmärrä itseään suojella, niin kyllä se suojelu on yksi lainsäädännön tehtävä. Meinaatko, ja yhteiskunnan tehtävä. Että ihmistä pitää suojella lainsäädännön avulla itseltään? Itseltä ja muilta. Et jos ajatellaan, että työmarkkinoilla suurin piirtein aina on siis työn teettäjä tai työnantaja ja sitten se on se työntekijä, niin kyllä sitä pitää suojella myös sekä itseltään että siltä, joka teetettää sitä työtä. Et kontrolli on ihan hyvästä ihmisille monin tavoin, koska pointtihan on siis se, että eihän me välttämättä olla täällä niinku tuottavuuden takia, vaan elämän takia. Mitäs sanoo Mikko? Kyllä munkin mielestä suojelu on ihan hyvä lähtökohta lainsäädännölle myös työajan kohdalla, mutta nyt tällä hetkellä ongelma on se, että meidän työaikalaki suojelee ihmisiä myös niin kuin molemmin puolin hyödyttäviltä sopimuksilta. Mikä on semmoinen sun mielestä hyödytön sopimus? No, mun mielestä, jos miettii tätä otsikkoa, että kun uusi työelämä ja lainsäädäntö törmäävät, niin mun mielestä se voisi ihan hyvin olla, että kun työelämä ja vanha lainsäädäntö törmäävät. Eli tämä 96 vuonna voimaan tullut työaikalaki, niin se muun muassa tekee sen, että meillä kaikki yritykset ei pysty sopimaan edes lounastauon pituudesta. Niin se mun mielestä kuvastaa hyvin siitä, että se on liian jäykkää. Miksi ne ei pysty? Se johtuu siitä, että lainsäädännössä on annettu työehtosopimuksille semmoinen valta, että ne pystyy päättämään, että järjestäytymättömät samalla alalla toimivat firmat ei pysty sopimaan muuta kuin, että lounastauko on tunnin mittainen ja siitä ei pysty poikkeamaan. Tervetuloa tuonne meille päin Lazio, Italia. Siellä on parin tunnin lounastunnit ainakin ja siestä päälle. Anu, mitä sä sanot? No mä jatkan tuosta Mikon ajatuksesta. Olen joltain osin eri mieltä, mutta sitten mä laajennan sitä, että kun viittaa tämä otsikko, että uusi työelämä
joka siis ei enää kauhean uusi ole, jos 90-luvulta saakka on ikään kuin työllistytty monilla eri tavoilla, eli siis uusi voisi vaihtaa siis nykytyöelämä. Mutta kyllä mä olen sitä mieltä, että siis lainsäädäntö ei kohtaa se sivuuttaa, ohittaa, jättää huomaamatta aika monen työntekijän, muun muassa työaikasuojelu, mutta monia muita asioita myös. Et noin niin kuin esimerkin kautta, että ekonomistakin varmaan merkittävä osa työllistyy työsuhteen ulkopuolelle, ei ole sitten perinteisessä palkkatyösuhteessa, niin kyllä siinä jää aika moni työturvallisuuteen, työaikaan, vuosilomaan, koko palettiin liittyvä homma kokonaan, niin kuin ihmiset jäävät täysin turvattomiksi. Et Raija Julkunen, joka on emerita professori, sosiologian nero, niin sanoi, että ihmiset joutuu ottaa kaikki iskut itse, että ei ole suojavia rakenteita, että iskut tulee suoraan päin niin kuin naamaa ja jokaiseen yksilöitä. Ja se ei varmaankaan ole toivottava niin kuin yhteiskuntakehitystä. Mikko, miltä kuulostaa? No, jos mennään tähän sitten taas epätavallisista työsopimuksista, tai siis no, ekonomit, jotka työskentelee vaikka projektiluontoisesti oman firman kautta, niin silloin se täytyy sitten, on se yrittäjän vaihtoehto, ja silloin täytyy sitten itse ottaa huomioon se, että mikä on se palkka. Ei se ole hyötyä, että sä asiakkaalta pyydät, että okei, tämä on mun palkka, ja sen lisäksi mä haluan lomarahan, vaan se on se yksi konttisumma, minkä sä pyydät sieltä, ja sä voit itse jakaa sen, jos se tuntuu paremmalta jakaa sen niin kuin eri osiin, ja nimetä yksi osa lomarahaksi, ja toinen niin kuin lomaajan palkaksi, ja kolmas sitten palkaksi, mutta ei se muuta sitä asiaa, että sä oot antanut tietyn työpanoksen, ja saat siitä tietyn palkkion. Saanko mä jatkaa? Kyllä, saat. Ensinnäkin säkin käytit termiä epätavallinen, eli ihminenhän ei ole millään lailla epätavallinen. Lainsäädäntö saattaa olla niin kuin ajastaan jäljessä, eli ei tunnista erilaisia työn muotoja. Mutta epätavallinen, usein puhutaan epätyypillisestä ja kaikesta muista. Mua on ärsyttänyt lähinnä viimeiset 10 vuotta se, että noin 800 000 ihmistä nimetään epätyypilliseksi tavalla tai toisella. Eli kyllä muista niin kuin tavallaan, kun säkin aloitit tavallaan selittämään, sä itse peilaat sitä niin kuin nykylainsäädäntöä ja määrittelet toisen epätavalliseksi. Kaikki ihmiset on ihan tavallisia elämässään ja ne arjessaan niin kuin työllistyy niin kuin työllistyvät. Ja tavallaan siitä pitää päästä käsiksi. Et siitä, että onko se raja siis niin kuin perusyrittäjyyden ja palkansaajuuden välillä, että onko se ihan selvä. Tästä mä olen niin kuin sitä mieltä, että ei ole. Siellä on paljon sellaisia ihmisiä, jotka työllistyy palkansaajan omaisesti, mutta ovat kuitenkin niin kuin nyt nykylainsäädännössä tulkituksi yrittäjäksi. Siitä tulee paljon vaikeuksia. Se tarkoittaa kaiken työttömyysturvan, kaiken vuosiloma ja muun systeemin kannalta vaikeuksia. Ja tämä on siis se kehittämisen paikka, että nähdään todellisen työelämän, että miten ihmiset työllistyvät ja luodaan siis sellaista suojaavaa lainsäädäntöä. Okei, tässä on varmasti kehittämisen paikkaa, mutta mä haluaisin kuitenkin kysyä, että ajatellaan ihan tällään yleisesti, että miksi työajasta, jos nyt sovitaan yleisesti jotakin ja on sovittu, niin minkä hemmetin takia sitä pitää soveltaa sitten samalla tavalla kaikkiin ihmisiin, vaikka mehän tehdään hyvin erilaisia töitä ja hyvin erilaisilla ominaisuuksilla, erilaisilla perhetilanteilla, erilaisilla temperamentilla. Joku haluaa nukkua aamulla pitkään ja herää vasta ilta 9:00, niin kuin meikäläinen, nyt kun mä en ole vieläkään herännyt. Ja sitten mä voin painaa vaikka yöllä sitä duunia. Et minkä takia me ei hyväksytä tämmöistä yksilöllistä eroavaisuutta? Mikko. Tämä on erittäin hyvä kysymys ja varsinkin jos miettii ekonomia kohdalla, niin toinen ekonomi voi tehdä sama homma 10 tunnissa ja toinen se tehdä sen 20 tunnissa. Ja se, mikä sitten tavallaan sitä työpanoksen ostajaa kiinnostaa, on se lopputulos. Ei häntä kiinnosta, kumpi toinen on käyttänyt sen 2 kertaa enemmän kuin toinen. Niin. Ja tässä niin kuin mielessä myöskin niin kuin tämä työaika, lainsäädäntö ja työajan seuraaminen ei ole ehkä sitten niin kuin enää täysin sitä nykyaikaa. Että nyt kun meillä on tämä vanha lainsäädäntö ja sitten mukaan tulee vielä tuo uusi työelämä, niin sitten on vielä niin kuin tämmöinen tupla-clash, että tämä meidän lainsäädäntö ei sovellu edes nykyaikaa puhumattakaan tulevaisuudesta. Niin. Anu, minkä takia pitää rangaista sitten sellaista työntekijää, joka on nopea hoitaa, niin kuin Mikko sanoi, paljon lyhyemmässä ajassa hommat? Ei mun mielestä pidä rangaista, Suomen hallitus rankaisee nykyään kaikenlaisia ihmisiä, mutta ei pidä rangaista, mutta minimistä pitää sopia. Eli mä laajennan työaika-ajattelua siihen, että esimerkiksi vuosiloma on hyvä esimerkki siitä, että joillekin siis tällä estraadilla, joka on se muu kuin vakituinen kokoaikainen palkkatyö, niin koko sillä sektorilla kamppaillaan niin kuin ihan perusminimin, että saavutettaisiin vuosilomaa. Ja vuosiloman ideahan on ikään kuin palautua ja elää sitä elämää ja olla sitten jälleen työkunnossa. Eli kyllä minimistä pitää sopia, että sehän on se pointti tässä koko suojelussa. Samoin kuin työehtosopimukset, kyllähän palkkaakin saa maksaa enemmän. Saa sitä töitä tehdä nopeammin, mutta perustaso pitää suojata kaikkia, pitää suojata myös heikompia. Mutta luuletko, että yritykset olisivat niin tyhmiä, että ne ei antaisi esimerkiksi työntekijöille vuosilomaa edes sitä minimiä? Siellähän olisi kohta porukka niin burnout ja töttörö, että tuottavuus varmasti laskisi. Miksi et sä luota yrittäjiin, työnantajiin ja työntekijöihin itseensä? Mä oon työskennellyt
2000-luvun yliopistossa, eri yliopistoissa, ja sitten sen jälkeen, nyt mä olin siis 3,5 kuukautta teatterin ja mediatyöntekijöiden liitossa, ja havaintoni yliopistosektorin työnantajasta viittaa vahvasti siihen, että siellä ei todellakaan kannusteta ihmisiä viettämään lomaa, vaan ihmiset ovat burnoutissa. Helsingin yliopisto on hyvä esimerkki siitä, että siellä on paljon pahoinvointia ja työympäristötutkimukset ovat katastrofaalisia. Ja sitten tuossa teatterialan ja tästä kulttuurialan edunvalvomista, ensinnäkin mä sanoin, että siellä on paljon tätä työsuhteen ulkopuolella työllistymistä, jolla kukaan, siellä ei ole sitä työnantajaa, joka valvoo ja kontrolloi ihmistä. Ja sen takia mä pyrin siihen, että lainsäädäntö on edes turvana ihmisille näissä systeemeissä. Okay. Mutta myös sanon, että kyllä siellä niin kun kulttuurialoita rahoja niistetään, niin totta kai se johtaa siihen, että siellä pyritään tekemään mahdollisimman paljon. Mun arjen esimerkit ovat, että olen ehkä aika kaikkein järkyttyneen siitä, että miten kulttuurialalla ja teatterialalla esimerkiksi tehdään töitä, että millaisilla työajoilla, okay. 6-päiväisellä työviikolla. Hyvä. Ja 2-osaisilla työpäivillä. Mikko. Tässä on sitten konkreettista esimerkkiä siitä, että mitä pahimmillaan voi olla. Joo, itse en ollut Helsingin yliopistolla töissä, niin en pysty sitä kommentoimaan, mutta jos palataan tuohon ensimmäiseen esimerkkiin, että toisella menee 10 tuntia, toisella 20 tuntia. Nyt sitten, jos siihen laitetaan jonkinlainen minimituntipalkka, että tämä on se minimi tämän työntekijän suojaksi, niin sitten käy helposti niin, että se 20 tuntia siihen työtehtävään käyttävä henkilö ei sitten pysty kilpailemaan sillä hinnalla, että se nostaa hänen työnsä hinnan niin korkeaksi, että hän ei sitten saa sitä työtä, enkä mä tiedä, onko se käynyt sitten kummankaan edun mukaista. Mm. Tällainen iso kysymys tähän loppuun vielä. Mitä te olette mieltä siitä, että jos tämmöisen työajan sääntelyn vapauttaminen tapahtuisi vähän radikaalimmin, niin lisäisikö se tässä meidän yhteiskunnassa siis ihmisten työpanosta, motivaatiota, hyvinvointia ja sitä kautta tuottavuutta? Mikko? Siis sanotaan, että jos nyt haetaan tässä niin asioita, missä varmaan ollaan samaa mieltä, niin toi on mun mielestä niin tietyllä tapaa, niin olisi loogista ajatella, että on aina työnantajan intressissä miettiä, että miten saadaan työntekijän tuottavuus maksimaaliseksi, ja silloin kannattaa antaa niin ne hyvät lomat ja pitää huoli, että kukaan ei mene burnouttiin. Mutta tässä niin tiettynä rajoittavana tekijänä on sitten työsuhteiden kohtuullisen niin lyhyt pituus tuollaisissa vaativissa tehtävissä. Eli periaatteessa sitten, jos henkilö menee burnouttiin, niin sitten hän usein sitten vaihtaa työpaikkaa, jolloin sitten se työnantaja, jonka tavallaan työympäristöstä se burnoutti on johtunut, ei sitten välttämättä kanna niitä kustannuksia siitä tuottavuuden laskemisesta, mikä sen burnoutin seurauksena sitten tapahtuu. Mm. Ja tässä on sitten semmoinen ongelma, mitä meidän täytyy oikeasti miettiä niin kuin tavallaan työhyvinvoinnin ja työturvallisuuden näkökulmasta myös lainsäädännön keinoin. Hyvä. Anu ihan lyhyesti tähän. No lyhyesti sanoin, että tuottavuus on aika absurdi käsite monilla aloilla. Et makkaratehtaista voidaan varmaan tuottavuutta lisätä matemaattisesti ja siinäkin on suhde niin kuin työntekijän hyvinvointiin, mutta otetaan nyt vaikka se kulttuuriala, että jos tehdään tehokkaammin enemmän teatteria, niin todennäköisesti se laskee teatterin tasoa eikä lisää tuottavuutta. No, eli myöskin parempi teatteri lasketaan tuottavuuteen. Kyllä niin. Tuottavuus on niin kuin ihan alasta riippumaton. Joo, mutta et siis se, että käännellään sairaalassa niin kuin vanhoja ihmisiä ja että lasketaan montako mummoa käännetään, niin sehän, ja näinhän mittareita käytetään. Myös hoidon laatu omitetaan niin, tuottavuudessa. Niin, tämä on kyllä ihan alasta riippumaton. Tuottavuuskäsitteenä on yksi problemaattisimpia tutkimuskäsitteitä. Hyvä. Miten sitä mitataan? Minä kiitän nyt tästä. Teitä ja annetaan aplodit. Kiitoksia. Vähän syntyi väittelyä ja olitte te pikkusen samaa mieltä kuitenkin tuossa loppupuolella jostakin. Ja nyt yleisöltä otetaan sitten vielä kysymys ennen kuin päästetään meidän seuraavat debatit vauhtiin, niin nostakaapa käsi ylös te, jotka oikeasti seuraatte tarkasti, mihin ja milloin te työaikaanne käytätte. Meillähän on myös appeja olemassa. Siis lähes zero. Täällä ei ole noussut kuin muutama käsi pystyy. Tätä kannattaa miettiä. Tämä on tosi mielenkiintoista. Eli näin vähän seurataan sitten oikeasti sitä, että mihin sitä työaikaa käytetään. Nyt meidän seuraavassa väittelyssä törmää aivot ja ärsykkeet. Ja tässä on jälleen kaksi erinomaista asiantuntijaa. Nokian medical expert Kiti Müller. Hän on aivojen asiantuntija. Hän on syventänyt osaamistaan sekä akateemisessa maailmassa että liike-elämässä. Ja sitten meidän toinen keskustelemme on Allermedia Marketing Service Director Juho Jokinen. Tervetuloa. Aplodit myös heille. Juho edustaa tuommoisen nopean jatkuvan muutoksen arkea, jossa ärsykkeet ovat enemmänkin sääntö kuin poikkeus. Ja tässähän me tullaan tähän työelämän nopeaan ja kokonaisvaltaiseen muutokseen. Mäkin rupean puhumaan nyt hirveän nopeasti sitten, että ehtii. Vauhti kiihtyy ja miten pysyy kyydissä ihminen tässä vai pysyykö ollenkaan. Kiti, millaisen prässiin nykyinen jokahetkinen ärsyketulva meidän aivojamme oikein laittaa?
Mä oon viime aikoina paljon miettinyt tätä ja käynyt läpi myös tämmöistä historiaa, ja sieltä voi nähdä, että joka aikakausi pitää itseänsä modernina, ja joka aikakaudessa on erilaisia ärsykkeitä. 1900-luvulta alkaen on puhuttu siitä, että ihmiset elää niin moniärsykkeisessä ympäristössä, että osa ihmisistä yksinkertaisesti väsyy. Itse niiden ärsykkeiden suhteen mä oon aika optimistinen sen suhteen, että ihmiset oppii elämään sen kanssa, että huomaa, että kaikkeen ei voi reagoida ja kaikki ei voi huomioida. Et mä menisin enemmän siihen, että mitä tämä aika- ja paikkariippumaton 24/7 auki oleva yhteiskunta niin kuin merkitsee. Mä otan yhden konkreettisen esimerkin. Tämän päivän niin kuin globaalien yritysten niin kuin kokoustyyleistä. Jos meillä on tilanne, jossa joku herää yöllä parhaassa univaiheessa kokoukseen, joku on päivämoodissa, joku on just lopettamassa päivänsä ja joku on jossain muussa, niin se ongelma mun mielestä tällä hetkellä on se, että kokouksien valmistelussa ei oteta huomioon sitä, että joku heräsi yöunilta tähän. Ja iso ongelma on se, että kokouksia pidetään vääristä asioista, ja sitten jos pidetään kokous, niin siellä jää hirveän monet asiat kesken, jolloin se yöunilta herännyt jää miettimään, että mitäköhän nyt tässä olisi oikeastaan pitänyt sanoa ja tietää, että päivämoodissa olevat jatkaa sen asian niin kuin käsittelyä. Tämä on mun mielestä niin kuin isompi ongelma itse asiassa, joka liittyy toisaalta sitten informaation luonteeseen. Okay. Eli sitä ei ole kunnolla valmisteltu vastaamaan tämän päivän aika- ja paikkariippumatonta työtä. Mm. Tässä oli ihan konkreettinen esimerkki. Juho, mitä sä sanoisit? Mikä on se, joka meitä nyt pahiten rassaa? No joo, pahinta varmasti rassaa se, että meidän aivojen pitää tottua uudenlaiseen tapaan tehdä töitä. Ja tämäkään problematiikka, toivoisin toki myös, että siellä kokoukset valmisteltaisiin paremmin tai siihen valmistaudutaan, että ihmiset on eri moodissa, mutta ei se ole menossa mihinkään. Mennään kohti maailmaa, me eletään niin kuin mielestämme taas vallankumouksen keskellä, varsinkin työnteko muuttuu yhtä radikaalisti kuin vuosisadan alussa niin kuin teollistumisen aikana, jolloin ihmiset muutti kaupunkiin, meni tehtaaseen töihin. Ja silloin varmasti oli puhetta myös siitä, että miten ne kestää, kun ne on koko päivän sisällä. Sitten kun oli kaupungeissa, rupesi tulla ärsykkeitä mainoksista. Nyt me mennään tähän moodiin, missä kuka tahansa yritys ja yrityksen perustaja voi, globaalisti toimia. Sekä alihankintaverkostossa globaalisti että asiakkaille globaalisti. Ja silloin tullaan esimerkiksi tämmöisiin palavereihin. Ja kyllä se vaatii niin kuin meidän ihmisen sit toiminnalta uudenlaisia muodoja, ja yksi varmasti on palaverikäyttäytymisen parantaminen, mutta minusta on mielenkiintoista, että miten meidän aivot siihen niin kuin kehittyy ja mitä me tarvitsemme, minkälaista niin kuin tukea ihminen tarvitsee siihen, että hän pystyy tässä elämässä, tässä niin kuin, tämmöisessä maailmassa pärjäämään. Mm. Mutta sekin on mielenkiintoista, jos me puhutaan jatkuvasta ärsyketulvasta ja ärsykkeestä, niin mitä ne oikeasti on, koska siinäkin me ollaan hyvin erilaisia ihmiset. Joku kokee sen stimulaationa ja kimmokkeena. Meikäläisen, kun pistää avokonttori, joka mun mielestä pitäisi lailla nimenomaan kieltää. Kun mä kuulen, kun kännykkä se on, vaikka se on äänettömällä, niin kuvitelkaa sitten yrittää keskittyä avokonttorissa. Jos otetaan tämä ärsykeasia nyt tavallaan niin kuin keskusteluun, niin varmaan se oleellinen asia on se erilainen tämmöinen hälyisyys. Eli semmoiset eri aisteja tavallaan niin kuin stimuloivat ärsykkeet, joiden informaatiomerkitys ihmiselle siinä tilanteessa, missä hän on jokseenkin olematon, niin miten sä sieltä löydät ne kaikista keskeiset asiat, mihin sun pitäisi reagoida ja mihin sun pitäisi kiinnittää huomiota. Ja tässä tullaan jälleen tähän tilanteeseen, että ihmiset on hyvin usein niin kuin tavallaan eivät ole pysty tai halua, voidaan myös sanoa niin, jatkaa elämäänsä tavallaan sillä tavalla, että he olisivat jollakin lailla synkronoissa siitä päivä-yökuviossa siinä ympäristössä, missä he on versus heidän oma vuorokausirytmissä. Mä mietin tuossa, kun mä kuuntelin näitä edellisiä keskustelijoita, että ei se työaikalainsäädäntö esimerkiksi, jos siihen laitetaan tietyt joustot ja ruvetaan katsomaan, että paljonko ihminen tekee ilta- tai yötyötä, ei se ratkaise sitä asiaa, jos ihminen vapaa-ajallansa sitten vapaaehtoisesti roikkuu esimerkiksi siellä netissä. Että tämä asia, että ihmiset niinku ymmärtäisi sen, että tämä pitää tehdä toisella tavalla. Yritysmaailmassa mä oon yrittänyt tätä asiaa sanoa niin, että miettikää, jos joku ihminen on univajessa tai ärsykkeestä johtuen ihan puhki, hän menee kriittiseen neuvotteluun. Ja hän on niin väsynyt, että hän ei jaksa tarkkailla, tai hän ei jaksa vuorovaikuttaa sillä tavalla, ettei synny ärtymystilannetta. Niin siinähän saattaa isot bisnekset kaatua siihen, että se henkilö on mennyt siihen kokoukseen niin kuin univajeisena.
ja ylirasittuneena. Kyllä, kyllä. Teillä molemmilla esimieskokemusta, niin Juho, aloitetaan vaikka sinusta. Miten esimies voi sitten tässä olla niin kuin ikään kuin sparraajana ja auttajana? Täällä eka keskustelussa puhuttiin tämmöisestä, että työntekijä pitäisi suojella itse itseltään. Niin, kyllä. Osittain varmasti sitäkin pitää tehdä, mutta kyllä meillä on niin kuin tämä työväki myös, eli ihmiset, jotka on töissä, niin hyvin eri lailla suhtautuu näihin asioihin. Toinen laittaa puhelimen kiinni 4:00 ja toinen, minkä työaikalaki niin kuin hänelle sillä sallittakoon. Ja toinen ihminen taas vastaa viesteihin, niin kuin sähköposteihin muutamassa sekunnissa läpi yön. Ja se on... Ja siinä niin sitten esimieheltä vaaditaan erilaista niin lähestymistä. Mä oon johtanut siis tämmöisiä 20-vuotiaita suoraan ekonomiopiskelijoita hyvin paljon, suoraan koulun penkiltä Dinglessä pitkän aikaa. Ja siellä mä niin huomasin sen, tai oma havainto oli se, että siellä se ärsykkeiden tulva ei ärsyttänyt lainkaan. Se, meillä on niin ehkä 4 erilaista sisäisen viestinnän kanavaa, ja siitä tulee hirvittävä määrä valitusta, mutta se tulee järjestään ihmisiltä, jotka on ollut työelämässä yli 10 vuotta. Mm. Ei näiltä, jotka nyt sinne tulee. Ja tämmöinen, niin kuin, en sano, että on niin kuin sukupolvikysymys, mutta kyllä ihmisellähän ei ole koskaan ollut näin paljon valtaa siihen, mitä ärsykkeitä hän ottaa vastaan. Meillä vähenee pikemminkin niin kuin tämä semmoinen niin kuin, että meillä on niin kuin päivälehti ja sitten siinä on se etusivu ja sitten se on se ärsyke mulle tänään, minkä joku on päättänyt. Meillä on se kännykkä, me voidaan itse miettiä, että mitkä notifikaatiot sinne tulee sisään. Ja on tässä tällaista, että kun mun äiti hoitaa meidän lapsia, kiitos hänelle siitä, ja hän on meillä kotona, niin jos hän on vaikka lasten kanssa tekemässä palapeliä ja hänen kännykkä piippaa, niin hän keskeyttää palapeliä ja menee kännykän luokse. Mulle ei tulisi niin kuin mieleenkään, eikä näille 20-vuotiaille nuorille, niin tulisi niin kuin mieleenkään, että kännykässä olisi äänet päällä työpäivän aikana. Hmm. Eihän sellaista tapahtuu. Niin, miltä kuulostaa? No, tästä me päästään nyt sit oikein semmoiseen kunnon väittelyyn. Nimittäin mä olisin vähän eri mieltä tässä asiassa, noin myös lääkärin näkökulmasta, että erittäin paljon meillä on semmoisia alle 30-vuotiaita, noin 25 molemmin puolin olevia, joissa on paljon työuupumusta ja ylirasitusta, mutta he eivät huomaa sitä itse. Mm. Eli he huomaavat sen valitettavasti siinä vaiheessa, kun homma romahtaa. Mm. Eli se, että sä pystyt sujuvasti niin sanotusti hyppäämään usein voisiko sanoa informaatiokanavaan, ja sä et koe siinä mitään ongelmaa, niin mun mielestä se oleellinen asia on se, että okei, no mikä sen henkilön niin kuin työ on, että kuinka paljon tällainen henkilö, nyt mä haastan sua siitä, kuinka paljon tämmöinen henkilö käyttää siitä työpäivästänsä turhan aikaiseen eri niin kuin näissä medioissa toimimiseen. Sitten hän yhtäkkiä huomaa, että hups, heijaa, mulla olikin tämmöinen duuni, mikä mun piti tehdä, huomenna on deadline, pomo varmaan ei tykkää, jos se deadline ylittyy, sitten se tekee sen homman siihen työhön liittyen yöllä. Hmm. Ja tietyllä tavalla ongelma on se, että kun sä oot alle 35 tai 40-vuotias, sun elimistö ei rupea hälyttämään, että tässä on joku ongelma. Itse asiassa musta se on vaarallista näiden ihmisten terveydelle, että he ei koe tätä asiaa ongelmaa. Hmm. Tässä on hyvä pointti, mitä vastaat? No mä oon tästä ihan siis... Siitä täysin samaa mieltä, että näidenkin niin kuin nuorten ja kaikkien ihmisten niin kuin se, millä tavalla pitäisi hoitaa työssä jaksamista, niin se on tosi tärkeää ja me emme, niin kuin, se on myös alihyödynnettyä. Mutta toiseksi yhteiskunnan vastaus, ja mä en tiedä, jos aivotutkimus aidosti on tätä mieltä, niin vastaus on se, että älä tee työajan ulkopuolella. No sanoppa tällaisille 25-vuotiaille, kun ei se ikinä ole ymmärtänyt, että työaika olisi jotenkin niin kuin rajattu käsite 8-4. Eikä se voi olla tässä globaalissa maailmassa. Nyt sitten, että millä tavalla he, niin kuin, ja varmasti tutkimuksessa on siitä sit oikeitakin vastauksia, että millä tavalla he varmistaa sen nolla-ajan, lepoajan ja riittävät tällaiset, niin siihen varmasti tarvitaan ohjausta. Mutta se, jos se maailma lähtee, tai sanotaanko näin, että jos se niin kuin tutkitusti sit se lepoaika vaatii sen, että me tehdään töitä niin kuin putkeen sen 4-5 tuntia, niin siihen pitää ruveta kyllä hyvin voimakkaasti niin kuin ohjaamaan, koska tämä nykyaikainen niin kuin globaali maailmantalous, informaatioteknologia ei millään lailla tue sitä maailmaa, mikä on luotu tehtaita varten, jossa koneet käynnistyy 8:00 ja menee kiinni 17:00. Okay. Ja sanoisin tuohon vielä... Ihan lyhyesti sitten. ihan lyhyesti siitä, että kun meillä on nämä milleniaalit, niin hehän eivät saa niitä ärsykkeitä pitkin päivää, koska hyvä työntekijä, joka niin kuin näitä ärsykkeitä paljon saa, niin hän pitää sitä kännykkää siinä poissa silloin, kun hän keskittyy siihen työhön, ja sitten hän valitsee itse.
Pitää muistaa, että meillä on täysvalta tänä päivänä ärsykkeistä. Meidän ei pidä olla lankapuhelimen ääressä ja vastata, kun se soi. Vaan meillä on valta siihen, että koska me vastataan. Siksihän meillä ei ole peliriippuvaisia ollenkaan, eikä kännykkäriippuvaisia, eikä muitakaan riippuvuuksia, kun meillä on se valta. Kiti, mitä sanot? Mun mielestä ei aivotutkimus niin kuin halua sanoa esimerkiksi sitä, että pitäisi olla tuolla tavalla, että on tietty työaika ja tietty muu. Siis tilannehan on se, että ideoita saattaa tulla vapaa-ajalla, lenkkipolulla, harrastuksissa, viikonloppuna ja näin. Mun mielestä se oleellinen asia on työajan jousto, mikä on varmaan tänään keskeinen teema. Se, mikä pitää saada esille, on näkyväksi se, että kuinka paljon jonkun ihmisen työssä on sellaista joustoa, jossa tehdään illalla tai yöllä tai aamulla. Mulla on itselleni se kysy, onko kenelläkään appsia. Mä käytän ihan vaan sähköistä kalenteria, johon mä merkitsen nämä kaikki. Siinä mä näen, milloin mulla on ollut ilta myöhäinen kokous, milloin mulla on ollut aamukokous. Ja jos ajatellaan sit sitä, että no miten se rytmitetään se päivä. Siinähän se oleellinen juttu on se, että sulla pitäisi olla niinku motivaatio päivän keskellä tehdä jotain muuta, eli keskeyttää välillä sitä hommaansa. Mutta tämä, että saataisiin ihmiset niinku uuteen moodiin, että he esimerkiksi ajattelisivat, että joo, mun täytyy kuntoilla, menenpä iltapäivällä kuntoilemaan ja nollaan pääni, niin se ei vaan ole helppoa. Eli päästään siihen, että ihmisten tapa muuttaa asioita. Ja silloin oleellinen asia, että meillä on esimerkkejä, meillä on ihmisiä, jotka tekee uudella tavalla, ja he jakaa sitten tätä omaa uuden tavan tekemisen infoa. Hyvä, nyt meillä on loppuaika, mutta me tuotiin paljon esille ongelmia ja niinkään ratkaisuja, mutta tähän loppuun Kiti toi tätä esimerkkiä. Niin mitä sä sanot vielä siihen, kuka voi olla esimerkki sitten työpaikalla? Miten se esimerkki tehdään? No kyllä tässä, kun uutta työaikalakia tehdään, niin kyllä siinä pitäisi jo niin kuin näyttää esimerkkiä. Tässä keskustelussa niin kyllä esimies voi sitä näyttää esimerkkiä, on niin kuin kuntosali ja siellä käyntiä. Se, että etätyötä varten pitää tehdä hakemus. Jos teillä vielä on semmoinen, niin muuttakaa se nyt siellä firmoissanne. On paljon semmoisia struktuureja, missä se piilossa tai näkyvillä oleva lähtökohta on se, että työ tehdään 9-4 ja se tehdään omalla toimipisteellä. Niin tämähän meidän pitää niin kuin ensimmäisenä murtaa, että työntekijät voisi tehdä jotain. Ja sitten se esimerkin näyttö siitä, että keskellä päivää on aivan ok ottaa nokoset siellä toimiston sohvalla ja sitten jatkaa niitä hommia. No niin, saat antaa yksi konkreettinen esimerkki ja sitten lopetetaan. Minun mielestäni, mä oon paljon katsonut nyt meidän julkishallinnon ihmisiä, jotka ravaa EU:ssa jatkuvasti. Lähtee aikaisin aamulla, tulee myöhään illalla. Se matka-aika ei tällä hetkellä ole sellaista, joka virallisesti lasketaan työajaksi. Mun mielestä matka-ajat pitäisi ehdottomasti laskaa työajaksi, jos sä lähdet viideltä aamulla Brysseliä, tuut 23 pois. Sulla pitää olla esimerkiksi mahdollisuus pitää seuraava päivä huilia ja olla niin kuin levätä se päivä. Ja tämmöiset meiltä puuttuu. Tässä on musta ihan konkreettinen esimerkki, mitä kannattaisi tehdä. Se on totta. Ja meillä on myös paljon ekonomeja, jotka reissaa päivittäin tuolla Pohjoismaissa, Köpiksessä, Oslossa, Tukholmassa. Tulee sama päivä aikana takaisin koko ajan tätä reissaamista, eikä niitä lasketa. Kiitoksia, annetaan aplodit. Toivottavasti saitte jotakin ratkaisuja. Ja sitten me mennään Työterveyslaitoksen tutkimukseen, eli Työterveyslaitoksen vanhempi tutkija Annina Ropponen. Hän on työelämän kuormituksen huippuasiantuntija ja hän on julkaissut ja tutkinut teemaa pitkään nimenomaan tämän työterveyden näkökulmasta. Ja nyt on tosi mielenkiintoista kuulla, mitä hän esittelee meille Työterveyslaitoksen uudesta tutkimuksesta ja nämä keskeiset johtopäätökset ja siihen perustuvat suositukset. Ja sitten näitä tuloksia on kommentoimassa henkilöstöpalkka- ja taloushallinnon ohjelmistoratkaisua tarjoava Aditron HR-manager Merja Vehmainen. Olkaapa hyvä. Kiitoksia. Ja näin ajanhallintateeman kunniaksi niin hyvä laittaa itselle kello päälle tuohon, että pysyy aikataulussa mukana. On upea nähdä teitä näin monta täällä tänään, ja on ihan huikea lähteä kertoa näistä tuloksista tämän äskeisen väittelyn jälkeen. Ei voisi olla parempia väittelijöitä, ja tosi harmaa, että me ei saatu käsikirjoitettua niitä keskusteluja heille valmiiksi, vaan he teki sen täällä ihan itse teitä varten. Ja mistä mä tänään puhun, on meidän Työterveyslaitoksen toteuttama tutkimus, jota työsuojelurahasto on rahoittanut. Ja mun lisäksi täällä on meidän tutkimusryhmä myös paikalla, joten katsotaan, mitä me saadaan täältä teille esille. Ja sitten, hetkinen. No niin, sieltä. Me haluttiin lähteä
tekemään tämä tutkimus siitä syystä, että toistaiseksi asiantuntijoiden työaikaa on paljon tutkittu kyselylomakkeilla, jotka on keskittynyt siihen, että on katsottu takautuvasti sitä työaikaa, jota he on tehnyt viikkoja, kuukausia, jopa vuosia aiemmin. Me haluttiin mennä kiinni siihen, mitä he tekevät nyt tässä ajassa, niinä viikkoina siellä arjessa. Ja tätä varten me siis hyödynnettiin tämmöistä mobiilimenetelmää, josta mä kerron kohta vähän enemmän, ja toki laitettiin kyselylomake mukaan, mutta se kyselylomakekin kohdistui just nimenomaan niihin päiviin. Ja tämän lähestymistavan takia me sitten asetettiin tavoitteeksi näillä asiantuntijoilla katsoa sitä työaikaa, unta, palautumista, niihin vaikuttavia tekijöitä ja toisaalta yhteyttä hyvinvointiin. Me aloitettiin sillä, että me löydettiin yhteistyökumppaniksi Suomen Ekonomit sekä eräs IT-alan yritys, ja heidän kauttaan lähti kutsu itse asiassa 25 000 henkilölle. Ja tästä näkyy, että noin reilu 1500 henkilöä latasi tämän älypuhelinsovelluksen, jota käytettiin, ja näistä ladanneitahan oli myös enemmän, mutta nimenomaan 1500 antoi sitten myös luvan ja suostumuksen osallistua tähän meidän tutkimukseen. Eli he olivat vapaaehtoisia työssä olevia henkilöitä. 1500 noin puolet tallensi ajankäyttöään vähintään yhden merkinnän, eli yhden päivän. Se vaihteluväli niissä tallennuksissa oli 1-70 päivään, mitä me sitä aineistoa saatiin. Me tavoiteltiin kyllä 2 viikkoa, mutta tämmöiseen haarukkaan sitten päädyttiin. 300, eli noin viidennes näistä ladanneista vastasi siihen kyselylomakkeeseen, ja yksi tärkeä osa meidän tutkimusta on nyt nämä kyselylomakevastaukset. Ja tuolta alhaalta näkyy, että 154 henkilöä päätyi tämmöiseksi keskeiseksi tutkimusjoukoksi, eli heillä oli ajankäyttömerkintöjä vähintään 4 päivää, ja sitten nuo kyselyvastaukset, ja me rajattiin tämä ajankäyttö nyt niin, että me haluttiin nimenomaan sen vähintään 4 päivää, jotta me saatiin luotettavuutta näihin tuloksiin. Siellä oli useampia päiviä, mutta myös niin, että me pyrittiin maksimoimaan se tutkittavien joukko. Tämä tutkimusjoukko mahdollistaa kuitenkin ihan luotettavat tilastolliset analyysit. Ja vaikka tässä nyt kuitenkin puhutaan rajallisesta määrästä tutkittavia, niin se mahdollisuus yhdistää ajallisesti toisiinsa yhdistyviä kyselytietoja ja sitten tätä ajankäyttötietoa on myös sellainen, joka antaa meille sekä lisää luotettavuutta että mahdollisuutta tarkempaan analysointiin. Ja tässä näkyy sen aikainen versio tästä Aikani-sovelluksesta, jota me käytettiin, ja tavoitteena oli tosiaan toi 2 viikon kirjausjakso, joka oli tosiaan varsin harvalla toteutunut, ja sieltä seurattiin 4 pääkategoriaa, jotka on työaika, työ ilman korvausta, uni ja liikunta, ja sen lisäksi tässä sovelluksessa tärkeässä roolissa oli kysymykset, jotka liittyvät unen laatuun ja vireyteen, ja nämä kysymykset asetettiin siellä aamuisin. Ja sitten illalla kysyttiin tämän sovelluksen kautta irrottautumista työstä ja palautumista. Ja tämä on sellainen lisäarvo, joka siellä päivässä toistuessaan tulee näkymään hetken päästä tuolla meidän tuloksissa. Ja tosiaan, kuten sanottua, niin kyselylomake lähti. Kyselylomake löytyy kokonaisuudessaan siitä meidän raportin lopusta. Ja mainittakoon vielä, että tuolla on joitakin painettuja kappaleita vielä raporttia, ja raportti löytyy myös tuolta julkarista sitten PDF-muodossa vapaasti ladattavana, jos hakee vaikka työaika-asiasanalla.
Sitten näin tutkijan näkökulmasta aivan fantastista valtava taulukko. Ja mä en aio juosta sitä tässä nyt teille läpi. Pointti on se, että me ollaan työaikatutkimuksessa ylipäänsä tehty paljon työtä sen kanssa, että miten määritetään eri työaikapiirteitä. Tietenkin etupäässä liittyen vuorotyöhön, jotta saadaan näkyviin se työajan kuormittavat piirteet. Me hyödynnettiin tätä samaa kehitystyötä nyt sitten asiantuntijoiden osalta. Ja kuten näkyy, me ollaan laskettu varsin iso kasa erilaisia piirteitä, joita me päästiin analysoimaan. Se, mikä näissä piirteissä on tärkeää, on se, että nämä on keskiarvoja niistä vähintään 4 päivästä, jotka meillä on ollut sitä ajankäyttötietoa siellä mobiilisovelluksessa. Ja täällä alhaalla näkyy pari tämmöistä klassikkoesimerkkiä, eli työaikatutkimuksen perusteella tiedettiin jo etukäteen, että esimerkiksi ilta-aikaan tehty työ tai tuo varhainen aamu on niitä piirteitä, jotka todennäköisimmin on niitä kaikista kuormittavimpia. Ja tässä on sitten se Popula, joka sinne meidän kyselyyn vastasi. Reilu puolet naisia. Aika kivasti näkyy koko työura ikähaarukassa, varsin perinteisissä toimihenkilöiden työsuhteissa, kokoaikaisina toistaiseksi sovitussa työsuhteessa ja reilu puolet yksityiseltä sektorilta. Mikä oli mielenkiintoista, mikä nousi täällä ja mikä nousi jo tänä aamuna tässä mua edeltäneessä keskustelussa, on tämä ajatus siitä, että ollaan jatkuvasti tavoitettavissa esimerkiksi sen älypuhelimen kautta. Ja toinen tärkeä toimintamalli, joka siellä asiantuntijoilla tuntuu olevan, on se, että pyritään reagoimaan sähköposteihin välittömästi. Ja mä toivon, että tuossa jatkossa mä pystyn vähän valaisemaan tuota älypuhelimen roolia vielä tarkemmin. Toinen mun lempitaulukko. Tutkijat rakastaa näitä paljon lukuja. Ja mä en aio vaivata teillä näitä liian kauan. Ajatus on se, että tässä vasemmalla on työaikapiirteet ja oikealla on 3 hyvinvoinnin osa-aluetta. Me ollaan laitettu tilastolliseen malliin piirre ja katsottu sen yhteyttä näihin 3 eri osa-alueeseen niin, että se yhteys on siihen suuntaan, että esimerkiksi työssä jaksaminen on erittäin huonoa tai huonoa. Ja, eli ennustetaan sitä, että siellä ei mene hyvinvoinnin kannalta hyvin. Ja näiden lukujen perusta on logistinen regressiomalli, jossa on mukana ikä ja sukupuoli. Ja yli 1 olevat arvot on osoittaa sitä yhteyttä, että esimerkiksi tämä työaikapiirre on yhteydessä siihen, että todennäköisyys, että hyvinvointi näillä osa-alueilla on heikko, on suurempi. Ja tuossa punaista väriä käytän kertomaan siitä, että mitkä näistä arvoista on tilastollisesti merkitseviä. RS viittaa riskisuhteeseen ja 95% luottamusväli on toi LV tuolla. Ja mikä täällä on mielenkiintoista, jos me verrataan, että tässä yläosassa on näitä työaikapiirteitä ja alhaalla on itse asiassa ihan muita piirteitä, niin vihreällähän tuolla nyt näkyy sitten alle 1 jääviä arvoja. Ja tämän alle 1 jäävän arvon tulkinta on taas päinvastainen, eli kun olettamus oli siellä, että hyvinvointi osa-alue sujuu heikosti tai erittäin heikosti, niin tämä kertoo siitä, että esimerkiksi työnimu, jos mitä parempaa se on, niin todennäköisyys siihen, että hyvinvointi on heikko, vähenee. Eli voidaan tulkita, että se yhteys on jopa suojaava. Ja mä luovun nyt jatkossa näistä numeroista, mutta te näette tämän niin kuin trendin ja ajatuksen näiden taustalla. Ja jos me nyt pysähdytään sen verran näihin tuloksiin, niin varsin selkeä nosto, huom, me ollaan valittu tänne vaan tärkeimmät havainnot, tuolta raportista löytyy paljon muuta, on se, että toi työaika ja toisaalta viikonlopputyön useus on yhteydessä siihen, että
hyvinvointi koetaan heikommaksi näillä kolmella osa-alueella. Toisaalta varsin systemaattinen löydös on se, että työn imu ja toisaalta nuo vaikutusmahdollisuudet työpäivän alku- ja loppuaikoihin näyttää tukevan näitä kolmea hyvinvoinnin osa-aluetta. Ja tämä aineisto tässä taulukossa oli nyt tuosta kyselystä. Ja kun me toistettiin lähestulkoon sama malli näillä mobiilisovellutuksella kootuilla työaikapiirteillä, niin nähdään se, että tuolla uni ja vireys näyttää värähtävän myös samankaltaisilla estimaateilla kuin oli tuossa äsken. Ja jos te nyt ihmettelet, että miksi nyt on keltaista tuolla, kun äsken sä sanoit, että siellä on vain punaista ja vihreätä, niin mä valitsin tuon keltaisen sen takia, kun noi ei tullut tilastollisesti merkitseviksi, mutta ne on niin lähellä, että mahdollisesti esimerkiksi laajemmassa aineistossa ne voisi nousta tilastollisesti merkitseviksi. Mutta hauskaa on, että nämä piirteet, jotka me nähdään työn imun lähelle asettuviksi ja mitä me kerättiin myös tällä mobiilisovelluksella, eli hyvä fiilis työssä ja toisaalta se työn merkitys näyttää sitä samaa suuntaa, eli ne on suojaavia tuon hyvinvoinnin kannalta. Nyt tartutaan sitten siihen älypuhelimen käyttöön ja tässä meillä oli hieno mahdollisuus hyödyntää meidän ruotsalaisten kollegojen kehittämää indeksiä. Ja mä korostan, että tässä nyt älypuhelimen käyttöä arvioitiin tällaisella indeksillä, joka fokusoi sen käytön nimenomaan työasioihin työajan ulkopuolella. Ja se otti huomioon sekä sen käytön useuden että laajuuden. Ja kun me pistettiin malliin tämä älypuhelimen käyttö ja katsottiin, että miten se on yhteydessä näihin työaikapiirteisiin, riippumatta siitä, kysyttiinkö niitä kyselyllä tai sitten mobiilisovelluksella, niin me nähdään, että siellä on tilastollisesti merkitsevä yhteys siihen, että nämä työaikapiirteet näyttää olevan nousussa. Eli se, että kun sä teet työasioita mobiilihärpäkkeellä työajan ulkopuolella, mitä useammin, niin sitä enemmän se väräyttää näitä sun työaikaan liittyviä piirteitä. Sitten ehkä yksi hauskin, ei yllättävin niin kuin aamulla telkkarissa kysyttiin, mutta hauskin ja mielenkiintoisin löydös. Tässä on hyvin yksinkertainen keskiarvotaulukko. Tässä vasemmalla on ne, mistä mä mainitsin, eli me kysyttiin unen laatua aamulla ja vireyttä aamulla. Ja tarkoittaa siis sitä edellistä nukuttua yötä. Ja kun me luokitellaan henkilöt sen mukaan, mitä he keskimäärin ovat vastanneet, niin me nähdään täällä, että sieltä löytyy yhteys siihen, että mitä he ovat sitten sinä seuraavana päivänä tehneet. Ja vaikka tämä taulukko on yksinkertainen keskiarvo luokittelutaulukko, niin me nähdään ihan siisti trendi siinä, että kaksi indikaattoria siitä, että uni on ollut heikkoa, niin se näyttää pidentävän sitä seuraavan työpäivän työaikaa. Käännetään tämä juttu toisinpäin. Nyt katsotaan vaikka sitä tänään tehtyä, tai eilen käytännössä puhutaan näin päin, eilen tehtyä työtä. Ja täällä meillä on nyt sitten se unenlaatu ja vireys seuraavana aamuna. Täällä on, ajatellaan niin, että täällä on sitä työpäivän pituutta, niin se näyttää selkeästi, täällä on nyt näitä mun rakastamia lukuja, ennustavan sitä yhteyttä, että uni on huonompi tai vireys on huonompi seuraavana aamuna. Ja me tulkitaan tämä nyt niin, että tässä näkyy tällainen noidankehä. No niin, päästiin finaaliin. Me tiedetään muidenkin tutkimusten perusteella. Esimerkiksi 2016 Työterveyslaitoksella julkaistiin aikajärjestys työssähanke,
jossa oli kysytty 1800 asiantuntijatyötä tekevältä henkilöltä myös tätä tavoitettavuutta ja sähköposteihin reagointia. Täysin samansuuntainen löydös. Eli tämä on ilmiö, joka esiintyy. Ja toisaalta sitten tämä havainto tästä noidankehästä, eli jos teet enemmän töitä, nukut huonommin, tai jos nukut huonommin, niin se päivä vähän venyy seuraavaksi, on uudempi, kovin montaa aiempaa tutkimusta tällä ajattelutavalla ei me tuolta tiedekirjallisuudesta löydetty. Kun mennään eteenpäin, niin me nähdään näillä kahdella menetelmällä, mitä me käytettiin, mobiilisovellus ja kyselylomake, aika systemaattinen yhteys siitä, että jos se työpäivä venyy, niin koetaan, että hyvinvointi heikkenee. Tämän tyyppistä viitettä löytyy. Täällä nostettiin tuottavuutta. Se on varmaan yksi steppi, mitä voisi jatkossa selvittää. Toisaalta sitten, mikä on myönteistä, on se, että työn imu, fiilis, hyvä merkitys näytti olevan sen hyvinvoinnin kannalta tukevia. Ja toisaalta sitten meillä on paljon tutkimusta myös vuorotyöpuolelta, mutta etenkin täältä asiantuntijatyöpuolelta, että kyllä nämä alkamis- ja loppumisaikoihin olevat vaikutusmahdollisuudet, eli se joustavuus on tärkeässä roolissa, kun arvioidaan hyvinvointia. Ja tämä antaa, vaikka me tykätään ja nämä on hyvät tulokset ja toivotaan, että me saadaan näillä vaikutusta aikaan, toki tällainen antaa aina tarvetta jatkaa isommilla materiaaleilla ja katsoa, että mitä me voidaan muualtakin löytää. Mutta mä oon upeasti aikataulussa, mä lupasin tämän. Ja nyt mä pyydän Merjan tänne paikalle, joka kertoo sitten oman näkemyksensä. Kiitos Anniina. Hyvä. Eli mä tulin tänne kertomaan sitten yritysesimerkin kautta, että miten meillä Aditrossa tehdään työhyvinvointia, miten meillä vastataan siitä, että meidän henkilöstö voi hyvin ja miten me sitten taas mietitään noita työaika-asioita. Katsotaan, miten mä saan täältä eteenpäin. Eli mä tuun Aditrolta, mun nimi on Merja Vehmainen ja toimin henkilöstöpäällikkönä Aditrolla. Meitä on töissä kaiken kaikkiaan 430 täällä Suomessa ja me tehdään taloushallinnon, henkilöstöhallinnon ja palkkahallinnon järjestelmiä. Eli meillä on paljon IT-puolen työntekijöitä ja sitten meillä on myös ulkoistuspalveluja ja me tuotetaan palkkapalvelua, palkanlaskentapalvelua meidän asiakkaille. Noin 100 henkilöä tästä meidän 430 toimii siellä palkanlaskennan puolella. Mutta me ollaan kuvattu näin meidän työhyvinvointia. Me puhutaan tällaisesta Aditron työhyvinvointikokonaisuudesta, jossa on 4 aika tuttua osa-aluetta. Henkisen hyvinvoinnin puolella meille on tosi tärkeää, että työ on merkityksellistä. Henkilöstö kokee, että heillä on selkeät tavoitteet, odotukset, mitä se työ pitää sisällään ja mitä heiltä odotetaan. Sen lisäksi me kehitetään sitä työtä ja henkilöstöä siinä työuran aikana, jokaisessa työsuhteen elinkaaren vaiheessa erilaisin keinoin. Fyysisen hyvinvoinnin puolella se, mikä nyt tänäänkin on paljon tullut esiin, on palautuminen, lepo, hyvinvointi. Meillä tuetaan liikuntaa, halutaan varmistaa se, että henkilöstö palautuu. Heillä on uni kunnossa, ravintoasiat kunnossa. Jos tarvitaan esimerkiksi työhyvinvoinnin puolelta työterveyshuoltoa, niin se on myös käytössä. Sosiaalinen hyvinvointi on mun yksi oma lempiaihe. Siihen meillä liittyy työkulttuuri ja yrityskulttuuri. Miten meillä esimerkiksi työaika-asioita käsitellään? Miten me toimitaan, miten meidän ylin johto toimii esimerkiksi just sähköpostitilanteissa, tuleeko sieltä keskellä yötä henkilöstölle viestiä vai tehdäänkö ne se viestiminen ja kanssakäyminen siinä työpäivän aikana, siitä kohta lisää. Siellä sosiaaliseen hyvinvointiin myös johtaminen, esimiestyö, erilaiset sosiaaliset taidot, kommunikointi, me ollaan paljon satsattu siihen, että meidän henkilöstö vuorovaikuttaa ja viestii keskenään, se on osa tätä. Sitten meillä on vielä emotionaalinen hyvinvointi, eli siellä arvot, ihanteet, asenne, henkilöt, motivaatio, millä asenteella he tulevat töihin. Mutta myös sitten se hyvinvointipuoli harrastusten kautta, perheen kautta, työelämän ja vapaa-ajan yhteensomittaminen ja tasapaino. Tuolla on laittanut vielä VATin tuonne alas, eli me puhutaan VATista, niin puhutaan meidän vapaa-ajan toimikunnasta, joka on todella aktiivinen meillä.
tarjoaa meille todella paljon erilaisia lajikokeiluita, erilaista aktiviteettia, on kuntonyrkkeilystä aina johonkin suklaamaistajaisiin ja viininmaistajaisiin ja erilaisiin yhteisiin tapahtumiin, eli osa tätä sosiaalista hyvinvointia. VATT on myös vastuussa siitä, että me ollaan kikytunnit laitettu tuohon liikuntaan, niin meillä on paljon tällaisia yhdessä tekemistä senkin kautta. Työsuojeluorganisaatio, meillä on aika aktiivinen, 4 kertaa vuodessa viralliset kokoukset ja siinä välilläkin tosi paljon tavataan. Mä oon työsuojelupäällikkö meidän organisaatiossa. Ja sitten työterveyshuolto ja eläkevakuutusyhtiöyhteistyö on meille tosi tärkeää myös. Eli ollaan sinne tosi paljon yhteydessä ja pidetään säännölliset palaverit. Mutta tänään siis aiheena enemmän tämä työaika. Ja kuva näyttää siltä, että tehtäisiin töitä 9-5, mutta näinhän ei enää ole. Meillä on liukuva työaika käytössä. Tarkoittaa sitä, että mahdollistetaan henkilöstölle se, että ne, jotka haluaa oikeasti tulla silloin kukonlaulun aikaan tai 7 töihin, se sopii omaan elämänrytmiin, niin toki saa tulla. Ja ne, jotka haluaa sitten tulla vähän myöhemmin, niin se on myös mahdollista. Meillä on työaikapankki käytössä. Tarkoittaa sitä, että jos ne liukumarajat plus miinus 40 puhutaan, niin tulee täyteen, niin sinne voi pankittaa myöhemmin vapaana pidettäväksi sitten näitä tunteja ja päiviä. Eli 15 päivää sinne voi sitten pankittaa ja pitää vaikka kesäloman yhteydessä vähän pidemmän kesäloman esimerkiksi. Mutta meidän henkilöstö on sellaista, että meillä on paljon sellaista kausiluonteista ja vaihtelevaa työaikaa, että meidän henkilöstö on valmis venymään esimerkiksi palkanlaskentatyössä, niin kaikki tiedetään, että kun palkkaa jo lähestyy, niin silloin tehdään paljon töitä ja sitten taas kun palkat on saanut maksettua, niin sitten taas voidaan ottaa vähän takaisin. Eli meillä on todella monessa työssä normaalia se, että se työ vaihtelee paljon jo kuukauden sisälläkin. Etätyö on meillä arkipäivää, eli varsinkin tässä pääkaupunkiseudulla ne, jotka tulee vähän jostain pidemmältä tuolta Kehä Kolmosen toiselta puolelta useasti tuskailee sen ruuhkien kanssa. Meillä on Leppävaarassa toimisto, niin tykkää siitä, että välillä voi ottaa sitten etäpäivän ja käyttää se matkaan kulutettu aika sitten esimerkiksi työntekoon. Meillä on tällä hetkellä itsellä pilotti käynnissä meidän oman järjestelmän kautta, eli työaikakirjauksissa. Me kaikki kirjataan kyllä tunnit, mutta tällä hetkellä mä oon itse myös tässä pilotissa, eli tarkoittaa sitä, että 7,5 tunnin ylittävät tai alittavat päivät vaan kirjataan sinne järjestelmään. Eli ei laiteta aikaa siihen niihin kirjaamisiin. Meillä ei myöskään ole mitään kellokorttisysteemiä, vaan oletus on se, että ihmiset tekee työtä se 7,5 tuntia päivässä ja sillä mennään. Tähän on myös mobiilikäyttöliittymä tulossa. Tämä on se, miten meillä työaika nähdään ja se, miten me sitten tuetaan meidän henkilöstöä, jotta meillä tämä hyvinvointi säilyy ja pysyy niin hyvänä kuin se on nyt tällä hetkellä. Me valmennetaan meidän henkilöstöä siellä itsensä johtamisen taitoja, jotka on meillä viime vuonna 2017 oli ihan teemana, että kaikkien piti joko keskittymiskyky, paineensietokyky tai palautumistaitoja käydä opiskelemassa. Ja palautumistaidot oli yksi suosittu näistä. Ajankäytön hallintaa, sitten on erilaisia teemaluentoja, unen merkityksestä, ravinnosta, liikunnasta, nimenomaan siitä, että miten työ ja vapaa-aika nivotaan yhteen, miten pidetään kokonaisvaltaisesti huolta omasta hyvinvoinnista. Mutta toki sit sitä substanssiin liittyvää osaamista valmennetaan myös. Meidän motto ja logiikka on se, että työt tehdään työn ajalla. Sähköpostia ei tarvitse lukea, toki niitä tulee mullekin pitkin päivää ja pitkin iltaakin, mutta niihin ei tarvitse reagoida. Eli oletuskin se, joka lähettää, on se, että vastaukset tulee sitten seuraavana päivänä, jos on joku kiireellinenkin asia. Se ei ole meillä mitenkään luonnollista ja normaalia, että heti ihmiset reagoivat niihin sähköposteihin. Erilaisia työaikamuotoja meillä on paljon työaikajoustoa, eli tiedetään se, että henkilöstö joustaa, niin myös työnantaja joustaa, ja se liittyy sitten luottamuksen ilmapiiriin, että henkilöstökin tietää, että kun nyt venytään ja tarvii tehdä pitkää päivää, niin se pystytään ottaa sitten takaisin jossain toisessa kohtaa. Eli tämä oli meidän tapa Aditrolla nähdä nämä, ja tämä mun mielestä hyvin tuki Anniina esitystä ja näitä tutkimustuloksia myös, eli koitetaan pitää siitä kokonaishyvinvoinnista huolta, ja me ollaan huomattu se, että kun se hyvinvointi on kunnossa, niin tuottavuus kyllä paranee, ja ollaan huomattu myös se meidän asiakasrajapinnassa. Eli meillä on tyytyväisiä asiakkaita, jotka saa hyvää palvelua meidän hyvinvoivalta henkilöstöltä.
Kiitos. Kiitoksia. Älä lähde vielä pois. Nyt me voitaisiin ottaa, onko Annina vielä täällä? Niin siis super mielenkiintoista sekä tutkimus että mä heti Aditronille töihin. Teillähän näyttää olevan asiat tosi mallillaan. Molemmilta tuli nimenomaan korostus tästä joustavuudesta ja senhän voi sanoa, että joustamattomuushan jäykistää ja se jäykistää ajattelua ja kaikkea. Sitä kautta firman toiminta. Nyt me voitaisiin ottaa pari yleisökysymystä kummalle vaan. Olkaa nyt rohkeita ja kysykää nyt jotakin. Mulla herää 100 kysymystä, mutta mä en aio nyt kysyä. Nyt pallo on teillä. Eikö kukaan kysy mitään? Sitten jos ei kysy, niin sitten kiitoksia. No niin, no hyvä. Hyvä. Kuinka hyvin toi kaikki sitten Aditrolla toteutuu käytännössä? Koska toi kuulosti todella hyvältä, niin kuinka se myös käytännössä tapahtuu? Me ollaan tehty paljon töitä. Voisi sanoa, että ehkä viimeisen 5 vuotta ollaan aktiivisesti satsattu siihen, että panostetaan tähän henkilöstön hyvinvointiin. Ja on varmasti niitä henkilöitä, jos meet meidän työntekijöiltä kysymään, niin voi sanoa, että ei kaikki ole näin Strömsössä, niin kuin tässä esitetään, mutta on varmasti myös niitä, jotka kokee, että nimenomaan se hyvinvointi ja se tasapaino työelämän ja vapaa-ajan välillä on meillä aika hyvä. Kiitoksia. Otetaan sitten meidän loppupaneelistit päättäjä Jyri paikalle. Me tarvitaan varmaan toinen pöytä tähän vielä. Niin saadaan kaikki mahtumaan tänne lavalle. Olkaa hyvä, tulkaa vaan. Elikkä meillähän on täällä siis tosiaan 2. Te voitte mennä sinne, niin mä näen teidät sieltä paremmin. Niin meillä on täällä tosiaan yhteiskunnallista vaikuttamista, vaikuttajia, 2 tunnettua kansanedustajaa, SDP:n Timo Harakka, hän on tämä pisin herra täällä. Ja sitten on kokoomuksen Juhana Vartiainen. Terve. Kaikki tiedämme. He ovat siis tosiaan tuolla eduskunnassa. Ja sitten on ajatuspajaa E2 Karina Jutila. Nostas kättä ylös, ihmiset tietää. Karina, nosta kättä ylös, sä oot siellä, hyvä. Ja sitten sä oot lähellä tämmöistä keskustalaista poliittista liikettä, eikö näin? Onko tämä totta? Sanotaan, että keskusta liberaali think tank. Okei. Joo. Ja sitten asiantuntijatyöläinen Elina Moisio toimii vihreiden kaupunginvaltuutettuna täällä Helsingissä. Tervetuloa. Mä kysyn nyt yleiseltä kysymyksen, mutta tämä kysymys koskee myös teitä. Tekin voitte nostaa sitten käden ylös. Nimittäin nythän on tosi mielenkiintoista tietää näiden 2 äskeisen puheenvuoron jälkeen, että nostakaapa käsi ylös nyt. Ja nyt pitää olla rehellinen. Kaikki te, jotka olette päättänyt ja olette todella sitten noudattaneet tätä päätöstä, että te ette lue teidän työsähköposteja iltaisin ja viikonloppuisin. No niin, Työterveyslaitokselle terveisiä sitten, että 1 käsi nousi ilmeisesti ylös. Kiitos. Eli tässä todella ilmeisesti pitäisi sitten tehdä jotain. Oikein. Mutta panelistit on saaneet nyt, tai joutuneet miettimään suomalaisen työelämän muutosta, ja nythän teidän tehtävänä on sitten arvioida tämän poliittisen järjestelmän kykyä toteuttaa näitä tarvittavia myös tänään esille nouseita uudistuksia. Niin kuten tiedetään, niin tämä työaikalain uudistushan ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä, ja tämä ryhmä päätti työnsä erimielisenä. Niin aloitetaan nyt tämmöisellä kysymyksellä, että kenelle työelämän uudistaminen teidän mielestä kuuluu? Eduskunnalle, työmarkkinajärjestöille vai yrityksille? Aloitetaan sieltä Reuna. Erinomainen kysymys, koska just tämä kysymys siitä, että pystyykö poliittinen järjestelmä muutoksiin, niin voisi myös kääntää niin päin, että pystyykö työmarkkinajärjestelmä muutoksiin. Mä oon tehnyt töitä myös Akavassa ja seurannut sitä työmarkkinajärjestelmän tavallaan toimintaa läheltä. Ja kun sehän on niin kuin kombinaatio, jossa pitäisi pystyä yhdessä sopimaan. Mutta toisaalta sitten, kun siellä ne ristivedot on niin kuin asiantuntijatyöläisten ja mekaanisempaa työtä tekevien välillä, ja tavallaan siinä tulee niin kuin sellaisia, se on kuin musta boksi, johon pannaan asia, ja sitten katsotaan, mitä sieltä tulee. Et kyllä tavallaan on kyettävä siihen, että poliittinen järjestelmä ja työmarkkinajärjestelmä enemmän yhdessä niitä asioita pystyisivät sopimaan. Sitten muuten päädytään sellaiseen tilanteeseen, niin kuin Sipilä päätti fiksata Suomen lisäämällä mekaanista työaikaa, joka ei sitten taas niinku tuottanut minkäänlaista hyvää tulosta kenellekään. Ei tuottanut minkäänlaista hyvää tulosta. Karina, ootko samaa mieltä? Siis mä oon samaa mieltä ilman muuta siitä, että tämä on sekä poliittisen järjestelmän että työmarkkinajärjestöjen asia. Tämä on mitä luontevimmalla tavalla sitä. Mutta samaa mieltä tästä Sipilä-heitosta?
eihän tässä nyt onnistumisia varmaan ole ollut tässäkään asiassa. Mutta se mikä mun mielestä tätä sotkii tätä kokonaisuutta tai lisää vaikeuskerrointa on se, että näissä kysymyksissä kaikki on kokemusasiantuntijoita, myös poliitikot. Että kaikilla on oma näkemys siitä oman elämänsä kautta myös. Niin, jos tosiaan työaikalain uudistusta nyt tähän maahan pitäisi saada aikaiseksi, niin mitä vastaa Timo Harakka? Kenen tässä pitäisi ryhtyä hommiin? Joo, hyvää huomenta mun puolesta. Oikeastaan ajattelen niin, että me ollaan kaikkein huonoimpia kokemusasiantuntijoita, me kansanedustajat, koska meidän työaika on samaan aikaan mahdollisimman vapaata, jos vertaa esimerkiksi edustaja Vartiaisen ja mun salissa käyttämien puheenvuorojen määrää, niin ilmenee, että hallituspuolueiden kansanedustajat voi käyttää aika vapaasti sitä omaa aikaansa johonkin järkevämpään tekemiseen. Mutta toisaalta sitten meidän vaatimukset on loputtomat, että siis pitää olla käyttävissä 7-24 ja niin edelleen, jolloin silloin, jos me omaa elämäämme peilaamme niin kuin työelämää, niin se on täysin väärin. Ja just tuli tuossa huono omatunto, kun itse joudun aika usein hoitamaan kaikki sähköpostit vasta iltaisin työpäivän jälkeen, niin nyt huomaan, että itse asiassa aika moni vastaa saman tien joskus 7, 8 tai 12 aikaan yöllä, kun mä lähetän viestin. Joten nyt mä aion parantaa omat tapani sillä tavalla, että mä lisään näihin illalla lähetettyihin sähköposteihin 3 kirjainta www vastaa vain virka-aikana. Hyvä, tämä oli lupaus. Mutta sä et vastannut mun kysymykseen. Se on niin, että että tässä on niinku ristiriitainen intressi lainsäädännössä, koska ja työmarkkina sopimusten välillä, koska kuten tämä kuuluisa pakkolaki katastrofi osoitti, niin lakien vanhanaikainen tarkoitushan on suojella ihmisten oikeuksia. Ja kun taas sitten työmarkkinajärjestöt työmarkkinaneuvottelussa sitten taas neuvottelee taloudellisista eduista, jotka on nekin niin kuin hyvin tärkeitä juttuja. Mutta semmoinen lainsäädäntö, joka esimerkiksi tässä työaikalainsäädännössä lähtökohta oli se, että niin kuin lisättäisiin yritysten taloudellista hyötyä lainsäädännöllä, joka kuitenkin rajusti koskettaa ihmisten oikeuksia, se on mahdoton yhtälö. Juhana Vartiainen, meidän työaikalaki vuodelta 1996 pitäisi saada muutosta aikaan. Mitä sä vastaat? Miten se tapahtuu ja kenen harteilla tämä muutos nyt sitten oikeastaan on? Hallituksen ja virkamiesten. Sä sanoit, että se on jotenkin epäonnistunut. Se ei ole lainkaan epäonnistunut. Se tulee hallitukselta tämän kevään aikana. Ja kun kysyit, että kenelle nämä asiat kuuluu, niin lait kuuluu eduskunnalle ja hallitukselle. Tietysti järjestöjä kuullen. Ja sitten työpaikoissa tapahtuu se soveltaminen. Ja Suomessa ehkä tämä iso kuva on se, että Suomi on historiallisista syistä ollut tämmöinen muihin maihin verrattuna, ja tämä voi nyt vähän sanoa tutkijana, enkä minä hassuna kokemusasiantuntijana, että Suomi on ollut tällainen korporatismin museo, että meillä on paljon pitempään kuin muualla, niin poliittinen järjestelmä on väistänyt vastuutaan, ja työmarkkinajärjestöt on, niille on annettu liikaa valtaa, ja tämä kuvio ei oikein toimi enää tämmöisenä ikääntymisen aikana ja työelämän muuttumisen aikana. Ja sen takia mun mielestä me tarvitaan siirtymä tämmöiseen pohjoismaisen parlamentarismin suuntaan, jossa hallitus selvemmin ottaa vastuuta työelämän hyvinvoinnista ja siitä, että lainsäädäntö mahdollistaa korkean työllisyyden. Munkin mielestä tällainen, siis mä toivon, että ei koskaan enää nähdä mitään niin kauheaa prosessia kuin tämä kiky ja tämä yhteiskuntasopimus, jossa kaikki niin kun, vastuut meni sekaisin ja järjestöt sabotoi niin kun hallitusohjelmaa ja hallitus yrittää päsmäröidä. Okay. Hallitus yrittää päsmäröidä sitä, mitä hallitus yrittää siis loukata järjestöjen sopimusvapautta tämmöisillä typerillä pakkolailla. Se oli niin kauhea umpikuja kuin ikinä voi olla. Hyvä valtiollinen järjestys on se, että hallitus ja eduskunta säätää lait ja sitten työmarkkinajärjestöt ja työpaikoilla niitä sovelletaan. Kun lakeja säädetään, niin jo ilon normit velvoittaa meitä tietysti kuuntelemaan järjestöjä, mutta vastuu on valtionvallalla. Elina. Mä vähän puolustan kuitenkin työmarkkinajärjestöjen roolia sen takia, että siellähän ne todelliset kokemusasiantuntijat on. Ja toisaalta myös ne, jotka maksaa suurimman osa esimerkiksi työttömyysturvajärjestelmästä ja eläkejärjestelmästä. Että kyllä siinä niin kuin oma vahvempi rooli kuin mitä Juhana kuvaa, niin pitää olla. Mutta sitten suomalaisessa järjestelmässä on toki omituisia piirteitä, kuten siinä, miten tietyt järjestöt ja tietyt poliittiset puolueet ovat aika lähellä toisiaan, ja se vaikeuttaa sitä sellaista tietynlaista hallitus-oppositio-poliittisia asetelmia ja muita, mikä tietenkin näkyy kaikessa. Pakko vielä mainita tästä poliitikkojen kokemusasiantuntijasta, että
Kiti Müller hyvin totesi, että kun päättäjät tekee, johtajat tekee päätöksiä vähän väsyneenä, niin auta armias noita ministereitä ja pääministereitä. Mä oon avustanut muutamaa ministeriä ja jos jossain tehdään väsyneenä päätöksiä ja stressissä, niin kyllä se on, kuulkaa nämä päättäjät täällä, kansanedustajat ja ministerit, että heillekin enemmän lepoa kyllä toivoisin. Karina. Joo, mä ehkä tartun tuohon, että lainsäädäntö vahvistaa korkean työllisyyden. Kuulinko Juhana oikein? Mä koen ainakin, että yritykset ja muut työnantajat pitää työllisyyttä yllä ja politiikan keinoin ja lainsäädännöllä luodaan olosuhteita ja ennustettavuutta, eli sitä toimintaympäristöä pidetään kunnossa. Ja komppaan Elinaa siinä, että kyllä nimenomaan tässä kysymyksessä työmarkkinajärjestöillä ja työpaikoilla on asiantuntemusta. Juhana vastaa sitten, Timo. Niin siis Karina, sehän on itsestään selvää, että valtiovallan pitää luoda lainsäädännöllä edellytykset sille, että järkevästi niin kuin omien intressiensä puitteissa toimivat ihmiset työpaikoilla ja järjestöt niin kuin puitteita sopimalla pystyy ylläpitämään korkeaa työllisyyttä. Mutta jos meillä työttömyys juuttuu korkealle, niin kuin meillä on käynyt, meillähän on Pohjoismaiden korkein rakenteellinen työttömyys, niin kyllähän se on valtiovallan vastuulla muuttaa lakeja niin, että sen jälkeen työllisyys nousee ihan järjestöjen ja työpaikkojen oman toiminnan seurauksena. Yleisesti meillä on ylisäännellyt työmarkkinat. Se heijastaa sellaista tayloristisen tehdasajan ajattelua. Muualla maailmassa on menty eteenpäin. Timo. Niin, siis mä en ihan täysin hahmota tätä vastakkainasettelua, minkä tässä luot. Se on huomenna tavalla, perjantaina hahmotettavissa. Lakien ja työmarkkinajärjestöjen työn välillä, niitähän täytyisi toimia toisin kuin nyt viimeiset vuodet niin kuin yhteistyössä keskenään. Eli kuten sanoin, niin se lakien lähtökohta on kuitenkin ihmisten oikeudet ja niiden suojelu. Ja silloin oli selvää, että ne pakkolait, joita epätoivoisesti yritettiin, olisi viimeistään EU-tuomioistuimeen jääneet. Ja se on kuin huonoa toimintaa. Sen sijaan on samaa mieltä siitä, että Suomessa on annettu työmarkkinajärjestöille ihan liian laaja vapaus päättää semmoisista asioista, jotka ei liity suoranaisesti niin kuin työehtoihin, kuten eläkkeistä ja sosiaaliturvasta ja niin edelleen. Mutta tämä hallitus on ikävä kyllä käyttänyt tilaisuuttaan niin kuin tätä asiaa puuttua, vaan on polttanut kaikki mahdolliset sillat siihen, että saataisiin joku järkevä yhteistyöaika. Mun mielestä on näin, että nyt täytyisi tehdä kaikensa sen eteen, että työmarkkinajärjestöt pystyy pääsemään jonkin sorttiseen sopuun tästä työaikalainsäädännöstä. Eikä oikein hyvältä näytä, koska harvoin saadaan aikaan niin kuin sellaista mietintöä kuin tämä hallitus, että se oli 40 sivua eriäviä mielipiteitä, että sekä työnantajat että yrittäjät että Elinkeinoelämän keskusliitto, että kaikki oli sitä mieltä, että tämä esitys on huono. Ja pakko kyllä myöntää, että ei tämä ihan hyvä lupa sille, että mitä hallituksen esitykselle keväällä. Mennään kohta eteenpäin, mutta vielä Elinalle ja Karinalle lyhyet vastausvuorot. Mä olen samaa mieltä tästä, että itse asiassa aloittaisin sen valmistelun uudestaan ja vähän eri pohjalta. Mutta olen myös samaa mieltä Juhana Vartiaisen kanssa siitä, että meillä on aika ylisäännellyt tietyllä tapaa joiltain osiltaan. Ja mun mielestä se perustuu Suomessa sellaiseen niin kuin väärään ihmiskäsitykseen, että me ei myöskään luoteta ihmisiin. Meillä on sellainen niin kuin, esimerkiksi työttömyysturvassa, jota olen jonkin verran seurannut, sellainen käsitys ihmisistä, että kaikki haluaa kupata järjestelmää. Kaikkea on kontrolloitava, koko ajan on sanktioitava, on katsottava, mitä ihminen tekee joka sekunti. Vaikka semmoisella tietynlaisella asennemuutoksella, että luotetaan enemmän ihmisiin ja siihen, mitä he tekevät, saadaan myös sitten sitä niin kuin luottamuksen ilmapiiriä rakennettua. Joka järjestelmässä on tietty määrä väärinkäyttäjiä, mutta tietyllä tavalla meillä niin kuin ylikorostuu sellainen ajatus siitä. Karina. Joo, mä ehkä puuttuisin kahteen asiaan tuohon, että tällä vaalikaudella on kaikki sillat poltettu. Mun mielestä se on vahvasti liioittelua. Että meillä on kuitenkin yksi silta on jäänyt. Talous- ja työllisyyskehitys hyvä ja kikysopimus saatu ja kaikenlaista tapahtunut ja myös myönteisiä asioita. Mä tunnistan tuon, että niin kuin säädellään liioitellustikin. Mutta mä pitäisin kuitenkin mielessä, että meillä yksilöinä on erilaiset kyvyt sopia ja ajaa sitä omaa etua. Että mä peräänkuuluttaisin myös sitä huolta ja yhteisvastuuta siitä, että miten heikoimmat kykenee sopimaan asioista esimerkiksi työpaikoilla. Juhana. Timo sanoi, että tästä pitäisi järjestöjen päästä sopuun, mutta kun se työryhmä nyt oli nimenomaan
niin kuin perinteistä korporatistista suomalaista valmistelua, ja sinne tuli nämä, niin kuin jokaiselta tuli eriävä mielipide. Ei siitä nyt enää järjesty pääse sopuun. Nyt hallitus ottaa tästä vastuun ja tulee kevään aikana siitä jonkin esityksen tekemään. Ja eihän me, Karina, siitä päästään erimielisyyteen, että jotenkin ei pitäisi heikommista pitää huolta, mutta paljon jää käyttämättä tilaa hyvälle johtamiselle, josta tässä näissä aikaisemmissa esityksissä kuultiin. Sehän on yritysten etu, että koitetaan pitää henkilöstöstä hyvää huolta. Ja tämä niin kuin säätelyn pitäisi musta keskittyä nimenomaan siihen, että tavallaan pidetään huolta heikommasta. Ja säätelyhän, työlainsäädäntö on semmoista, että se pitää niin kuin tehdä pahimman riistäjän ja pahimman lusmun varalta, mutta muuten pitäisi enemmän luottaa siihen, että ihmiset kykenee työpaikoilla hyvän johtamisen kautta. Ja markkinakilpailun kauttahan se tapahtuu sitten. Huonosti johdetut yritykset ei saa enää työntekijöitä. Niin. Pahimmat riistäjät ja pahimmat lusmuilijat. Jos te olisitte nyt yksinvaltiaita, te saisitte päättää, niin kun mä ajattelen tätä työaikalain uudistusta, niin mitä pitäisi kipeimmin nyt sitten muuttaa ja miksi? Mikä ei toimi? Samaa mieltä siitä, että heikoimman suoja pitää olla ja riistäjiltä pitää suojella, mutta kyllä mä lähtisin kanssa sieltä asiantuntijatyön ongelmien korjaamisesta. Eli matka-aika on se kysymys, mihin Kiti viittasi, sen korvaaminen. Sitten toisaalta se, että ylitöitä tehdään esimerkiksi akavalaisessa kentässä 23% vaan korvataan yksityisellä sektorilla tekevistä ylitöistä. Ja sen lisäksi sitten ehkä sellainen niin kuin ajatus siitä, että mentäisiin enempään kokonaistyöaikatarkasteluun, esimerkiksi asiantuntijatyössä kuukausiaikatarkasteluun tai tämän tyyppiseen. Et sen asiantuntijatyön, se on sitä tulevaisuuden tavallaan kehikon rakentamista sitten sen heikoimman suojelun ohella. Mitä muut sanotte? Kyllä mä oon samaa mieltä siitä, että on aika hätkähdyttävä luku se, että vain joka neljäs yksityisen sektorin lisää ylityöstä on asiantuntijoille korvataan. Tämähän on kilpailua vääristävää toimintaa itsessään. Ja silloin juuri tämä lähtökohta, että jos lainsäädännöllä huolehditaan ihmisten oikeuksista ja työsuojelusta, niin silloin täytyy olla sitten toiset keinot sitten miettiä sitä, että millä tavalla yritykset ja elinkeinoelämien taloudellinen niin kuin menestys voidaan taata. Ja se on sitten eri työkalut sitä varten. Ja sitten täytyy myös huomata se, että niin kuin tässä on käynyt hyvin ilmi, että on niin paljon sellaista näkymätöntä pakkoa. Eli pakko olla käytettävissä jatkuvasti, pakko matkustaa sinne Brysseliin, jotta ei tule huomauttamista. Ja tämä sama näkymätön pakko liittyy sitten aika laajasti niin kuin kaikkeen työelämään, niin kuin esimerkiksi siitä, että minkä takia isät edelleen pitää niin vähän vanhempainvapaita. Että on vaan se ilmapiiri, joka ei niin kuin mahdollista sitä, että ihmiset aidosti pystyis ottamaan enemmän vastuuta ja enemmän vapauksia niin kuin töissä. Ja tätä ei mikään lainsäädäntö pysty korjaamaan. Sen pystyy korjaamaan ainoastaan se luottamuksen ilmapiiri työpaikoilla ja hyvä johtaminen. Sitä ei mihinkään lakiin pysty kirjaamaan. Juhana, mitä konkreettisia esimerkkejä sinulla on siitä, että mihin pitäisi nyt saada oikeasti sitten lain tasolla muutosta? No mä seuraan jossain määrin sitä valmistelua, että mä en tässä halua sanoa kovin paljon, mutta Suomessa on sellainen ikävä tilanne tällä hetkellä, että meillä on ylisäännelty työelämä ja sitten meillä on pieniä yrityksiä, joissa toimitaan vähän niin kuin lain väärällä puolella. Kun yhteisymmärrys on hyvä ja halutaan kuitenkin asioista kyetään sopimaan, niin sitten otetaan riskiä ja ei noudateta niitä lakeja ja yleissitovia työehtosopimuksia, jotka on uskomattoman pikkutarkkoja. Että jollain tavalla säätelyn väljentäminen, mutta sitten siitä huolehtiminen, että niistä normeista, jotka on säädetty, niistä pidettäisiin kiinni, niin silloin me oltaisiin jo niin kuin paljon pidemmällä, mutta uskonpa, että hallitukselta tulee oikein hyvä esitys nyt, kun nämä eripuraiset järjestöt on osoittanut sen, että tämä kolminkanta valmistelu ei toimi. Ja se ei ole muuten mikään naurun asia, Timo. Siis nauroin vain sille, että lupasit, että tulee hyvä esitys. Ja kyllähän poliitikot tietää, että kyllähän se niin kuin voidaan myös ajaa konfliktiin, jos asetetaan sellaisia tavoitteita lainsäädännön uudistamiselle, joita työmarkkinajärjestöt ei pysty löytämään. Et kyllähän niin kuin näissä on myös poliittista tarkoituksenhakoisuutta, ettei nyt voi ajatella niin, että nämä kaksi järjestelmää, jotka on kuitenkin rinnan ja lomittuu, niin kulkisi aivan omaa ratuansa. Mutta Juhana, sä et sanonut mitään semmoista, sano ihan henkilökohtainen mielipide, sulla on räväköitä mielipiteitä kotihoidosta lähtien, niin mikä susta on semmoinen asia, mikä tuossa nyt mättää, joka pitäisi oikeasti, siis konkreettisesti? En
tiedä muuta. En sano, mutta puolustan kuitenkin sitä, että hyvä virkamies- ja asiantuntijatyö on valtiollisen valmistelun lähtökohtana. Ja meillä, ajatelkaa, miten kaukaa me lähdetään. Meillä on siis Lauri Ihalainen SDP:ssä, joka on sitä mieltä, että yhtään ainutta työelämälakia ei saisi eduskunta hyväksyä, jos ei sitä ensin työmarkkinajärjestöt ole yksimielisiä. No tämä nyt on ihan väärä todistus. Sitä hän kutsuu halveksivasti poliittiseksi ohituskaistaksi. Et me vaan tullaan valtavalta takamatkalta tässä valmistelussa, mutta katsotaan keväällä, mitä hallitus saa aikaan. Tämä nyt vaan osoittaa, että kuinka hyvin perillä edustaja Vartian ylipäätään on työmarkkina-asioista, joista hän kuitenkin lausuu hyvin voimakkaita mielipiteitä. No Laurin kanssa on juteltu. Harmi, kun Lauri ei ole paikalla. Karina, mitä sä sanot? Joo, no yritän olla sitten vaikka sovitteleva Lauri. Mun mielestä siis tuohon alkuperäiseen kysymykseen, että mitä tässä ollaan niin kuin hakemassa, niin mun mielestä se uudistus lähtee ihan oikeasta päästä. Eli puhutaan joustotyöstä ja siitä, mikä on monella työpaikalla ja työelämässä jo totta. Eli saataisiin lainsäädäntö vastaan sitä, mikä on ihmisten työelämän arki. Eli paljon hyviä käytäntöjä, jotka on jo totta, erityisesti pienillä työpaikoilla, niin miksei hyviä käytäntöjä levitetä? Hirveästi ei saa nyt puristettua tämmöistä konkretiota. Mä voin konkretisoida vielä hiukan lisää. Eli kun sitä paikallista sopimista halutaan lisätä, niin nythän aika paljon jo työpaikoilla sovitaan nimenomaan työajoista. Mä muistan jo 90-luvulla kotipaikkakuntani Äänekosken elektroniikkatyöntekijät tulivat innoissaan kertomassa tämmöisestä keksinnöstä kuin työaikapankki. Eli tämmöisiä menettelyitä on jo aika kauan ollut olemassa, ja niiden lisääminen on niin kuin ehdottomasti suotavaa. Lisäksi toinen, mitä Timo, pitää ajatella, lisätä paikallista sopimista. Siis paikallisia työaikajärjestelyitä. Toinen tärkeä havainto on sit se, että täytyisi miettiä sitä, että mikä on niin kuin uusien yritysten mahdollisuus tulla niin kuin, markkinoille silloin, kun nämä normit on hyvin vaativat, että sitä voi harkita, että niin kuin millä tavalla niitä voisi kohdella hiukan suopeammin kuin jo pitkään toimineita yrityksiä, ennen kaikkea, että ne startup-yrityksiä. Karina sanoi hyvin tästä ihmisen elämän niin kuin kokonaisuudesta tietyllä tavalla, että tämähän on nyt yksi laki. Ja mä toivoisin, että myös niin kuin muussa valmistelussa tätä niin kuin näkökulmaa otetaan huomioon. Esimerkiksi nyt, kun perhevapaita uudistetaan, niin aika monella itseni ikäisellä, varhaiskeski-ikäisellä ihmisellä on semmoinen tilanne, jossa ollaan sekä niin kuin pienten lasten että omin vanhempien tämmöisessä puristuksessa ja hoivavastuussa, jolloin esimerkiksi sitä niin kuin omien vanhempien hoivavastuuta pitäisi pystyä tarkastelemaan vapaiden näkökulmasta tai sen tyyppisten niin kuin joustavien työaikajärjestelyjen näkökulmasta, että se olisi mahdollista ja helpompaa. Eli muutkin lait koskettaa näitä samoja asioita, ja tämä toivoisin esimerkiksi perhevapaa-uudistuksessa huomioita. No voitaisiko olla niin radikaaleja esimerkiksi, että jos me ajatellaan, nyt puhutaan paljon tietotyöstä ja asiantuntijatyöstä, että esimerkiksi sellaista työtä tekevät suljettaisiin kokonaan työaikalain ulkopuolelle. Oltaisiin niin joustavia. Juhana. Niin markkinaliberaalin mäkään en ole kyllä, että musta minimisuojelua tarvitaan, vaikka musta se peruslähtökohta on, niin kuin Karina sen tässä hyvin sanoi, että luotetaan siihen, että ihmiset osaa hoitaa asioita, mutta niin kuin koitetaan jollain tavalla rajoittaa äärikäyttäytymistä, mutta kyllä nämä asiat ratkaistaan työpaikoilla ja sillä, niin kuin mä kuuntelin kiinnostuneena tätä miten edellistä esitelmää tässä, niin asiantuntijatyöhän on luonteeltaan semmoista, että siihen ei tämmöinen tehdastyöaikamainen ajattelu sovi ollenkaan, jota meidän työaikalaissa on vielä paljon, mutta se hyvä säätelyn luominen tässä on kyllä tosi vaikeaa, ja hyvässä yritysjohtamisessahan on varmasti ihan keskeistä se henkilöstöpuoli, että seurataan, ja tavallaan olen itsekin ollut esimiehen aika isolle tiimille, niin siellä on siis, ihmisethän tekee, tämä on vähän muotisana tämä työn imu, mutta silloin kun se on kiinnostavaa työtä, niin ihmiset venyy ja stressaa itseään aika valtavasti, ja siinä pitää silloin hyvässä esimiestyössä niin kuin seurata sitä ja tulla välillä vähän rajoittamaan. Että, uskoisin kuitenkin, että yritysten niin kuin kilpailussa ja hyvässä johtamisessa nämä asiat viime kädessä ratkaistaan, on valtavan vaikea säätää kovin hyviä lakeja tai kertoa, millainen olisi hyvä laki tässä. Karina, sitten Timo.
No ehkä pitää kertoa hyvistä esimerkkeistä. Mä mainostan omaa työyhteisöön, eli E2. Eli meillä sovitaan tehtävät yhdessä, mutta itse kukin päättää, missä sen tekee ja mihin aikaan vuorokaudesta. Ja se, mitä katsotaan tietysti porukalla, on se, että onko ongelmia, ratkaistaan niitä yhdessä. Ja sitten se toinen puoli, että kaikki palautuu myös töistä. Kyllä, mä voin tulla myös teille töihin. Nimenomaan siis huonoa johtajuutta on vaikea kieltää lailla. Kyllä. Huonoa työilmapiiriä on vaikea kieltää. Eli että nämä on niin kuin nämä ihan olennaiset seikat tapahtuu siellä työpaikalla. Mutta kannattaa huomioida se, että pitäisi pystyä paremmin mittaamaan se, että kuinka aidosti tietotyöläinen asiantuntija pystyy itse määräämään työajoistaan. Et kuinka oma valtaista se loppujen lopuksi on. Et tässä usein maalataan vähän turhan ruusuinen kuva siitä, että se ihminen todellakin pystyisi itse päättämään. Et työnantajilla on kuitenkin aika voimakas tarve vielä kontrolloida. Et tätä vapautta, jos pystyttäisiin lisäämään jotenkin systemaattisesti, niin me mentäisiin oikeaan suuntaan. Ja toinen juttu, mikä on ihan olennainen, kun me ollaan mainittu ihan ohimennen sanat perheet. Kun itsekin olen pienten lasten isä, niin kyllä meille perheellisille asiantuntijatyöntekijöille tai johtavassa asemassa oleville työntekijöille, niin on erityisen tärkeää yrittää suojella sitä vähän vapaa-aikaa perheiden kanssa. Jolloin se 24-7 yhteiskunta on niin kuin siinä mielessä harhaa, että kun lapset elää kuitenkin niin, että päiväkoti ja työt on maanantaista perjantaihin. Ja silloin ne viikonloppujen suojeleminen on ihan välttämätöntä. Ja sitten mä en kyllä suo silloin mitään lakia, joka jollakin tavalla niin kuin tätä vähäistä vanhemman niin kuin yhteistä aikaa lasten kanssa niin kuin haluaa rajoittaa. Mm. Mutta Timo, sähän itse sanoit tuossa alussa, että lähettelet ja luet sähköpostia iltaisin, niin sun pitää nyt sitten itse skarpata tässä. Ei koskaan viikonloppuisin. Hyvä. Karina esittelin. Niin, mä mietin vielä kans, että meillä on myös sit näitä tosiaan tähän johtamiseen ja tavallaan niinku siihen niinku työpaikkojen kulttuuriin liittyviä asioita, tiedetäänkö me niistä välttämättä. Et esimerkiksi jos on julkilausuttu, että meillä saa tehdä näin, niin onko siellä jotain hiljaista paheksuntaa tai jotain muuta, mikä esimerkiksi hidastaa urakehitystä sitten käytännössä tai muuta. Tämä on hyvä näkökulma, koska sitten kuitenkin oleellista on myös se työn sisältöjen johtaminen ja se, että sen työmäärän johtaminen, nehän ne vaikuttaa siihen työaikaan. Ihmiset on hirveän erilaisia, jolloin se on hyvin yksilökohtaista johtamista myös, että uudessa asiantuntijaympäristössä pitää pystyä kohtaamaan ihmiset aivan itsenänsä ja näkemään se niin kuin käytetyn työajan yhteys siihen työmäärään, mitä heille annetaan. Ja se niin kuin lainsäätämisen vaikeutta niin kuin lisää tässä se, että me ollaan, niin kuin Elina sanoi, me ollaan kaikki yksilöitä ja toimiminen niin kuin digitaalisessa yhteiskunnassa asiantuntijatehtävissä, niin sehän on myös jokaiselle semmoisen itsekurin ja niin kuin oman elämän hallinnan opettelemisen projekti. Ja siinä voi olla niin kuin täydellinen vapaus, ei välttämättä kaikille sovi. Että jos mulle sanotaan, että merkittävä hanke ja mun täytyy raportoida puolen vuoden päästä eikä mitään kontrollipisteitä sitä ennen, niin se ei ehkä luo oikeita kannustin. Mä voin sitten olla viikko ennen määräaikaa niin kuin epätoivoisesti tekemässä yöllä töitä. Sä vetä Magnus Lindberg kertoi, että hän tekee, menee lattialle nukkumaan työhuoneessa, jotta hän varmasti herää. Siinä on niin epämukavaa, että saa nämä deadlineit pidetyksi. Et jotain kontrollia, mutta toisaalta jos se olisi sitten niin kuin työaikakontrollia 8-4, niin eihän se sovi myöskään asiantuntijatyöhön. Eli se on yksilöllistä ja sitten me palataan tähän hyvään johtamiseen ja silloin kuitenkin, jotta sille olisi tilaa, niin mun mielestä yleisesti työelämän säätely on tästä näkökulmasta Suomessa liian pikkutarkkaa. Mutta yhteenvetona tässä voin nyt sanoa niin kuin sitä, että aika paljon te korostatte sitä, että hyvää johtajuutta, yrityksille vastuuta, hyvää johtajuutta itseensä, tietenkin työntekijöillä voi myös peräänkuuluttaa, että niinkään näitä lakimuutoksia tässä ette ole nyt kauheasti ainakaan kertoneet. Mä vähän yritin. Niin, pikkusen yritit. Niin, keväällä kerrotaan. Eduskunnassahan on Juhana tunnetusti torkkupeitot käytössä. Oletko itse käyttänyt? Olen, ja tässä aivotutkijahan kertoi, miten hyödyllistä se on, että nukkuu pikkusen iltapäivällä. Mä olen tehnyt jo niin kuin parikymmentä vuotta hyvin pitkiä työpäiviä, tyypillisesti 10-11 tuntia, mutta ei se onnistuisi, ellei mä iltapäivällä kykenisi nukkumaan ehkä 10 minuuttia. Ruotsissa mä tein sen työtuolissa, niin senkin taidon voi opetella, suosittelen, mutta Vattissa ja eduskunnassa on onneksi semmoinen sohva. Se on muuten todella hieno asia. Sitä herää niin kuin ihan eri tavalla virkistyneenä ja pystyy taas tekemään. Et kaikille, joille se on mahdollista niin, ja joille se sopii, niin suosittelen. Siitä ei pitäisi ketään pilkata.
Ei suinkaan. Timo, miten sun kohdalla torkkupeitto on ollut käytössä eduskunnassa? Yleisemmin ottaen niin, että olen sen havainnut, että poliitikko on niin kuin tärkein ominaisuus. Ei suinkaan ole mikään älyllinen säkenöivyys tai muu empaattinen. On nukkumiskyky. Ja siitä huolimatta on tällä alalla. Se, kaikkein tärkeintä on hyvät unenlahjat, jolloin mä olen huomannut, että siltä osin olen kyllä ihan hyvä poliitikko, että pystyn nukahtamaan melkein niin kuin silloin, kun mieli tekee ja nukkumaan niin pitkään kuin kykenen. Ja tässä suhteessa ei ehkä ihan tarpeeksi kiinnitetä huomiota siihen, että miten paljon ihmiset on väsyneinä töissä vastentahtoisesti ja siinäkin suhteessa, niin uni on se kaikkein tärkein juttu. Kyllä. Elina, pitäisikö sitten vähän laajentaa tätä, että on kaikilla työpaikalla tämmöiset torkkupeitot? Pitäisikö ne tehdä jotain, että sitä ei nyt häpeillä, että se ei ole tämmöinen Juhana Vartiaisen kummallisuus, vaan sehän on todistetusti hyvä keino piristyä. No siltä se kyllä kuulostaa, että kaikille lepohuoneet ja torkkupeitot. Ja kyllä mä itse asiassa allekirjoitan tämän ajatuksen siitä niin kuin levon ja unen tärkeydestä ja myös siitä niin kuin pienistäkin palautumisjaksoista kesken päivää. Ja sitten kyllähän työympäristöt voidaan rakentaa myös niin, että niissä on niin kuin vaihtelevuutta, että on meidänkin toimistolla säkkituolia ja muuta sohvaa, jossa voi käpertyä nurkkaan sitten lueskelemaan siinä vaiheessa, kun ei tarvitse kirjoittaa. Ja tavallaan, että on sellaista erilaisia tiloja, joissa eri tavalla orientoitua siihen työn tekemiseen. Karina, miten sä latat akkuja ja mikä on sun neuvo sitten? Mä teen kanssa pitkää työpäivää, mutta mulle on tyypillistä, että mä lähden ulos päivällä. Eli mulla on onneksi koirat, joita pistotetaan pidemmästi tai lyhyemmästi. Ulos sitten, tuulettumaan. Hei, kiitoksia, mutta vielä nyt voi tässä esittää kysymyksiä sieltä. Ihan lyhyesti sitten. Mä oon siis nykyään töissä Nokialla ja mun tehtävä on itse asiassa tehdä tutkimusta, joka edistäisi digiajan terveydenhuollon uudistumista ja hyviä käytäntöjä. Mutta johtuen mun taustasta mä oon keskustellut paljon Nokian HR-ihmisten kanssa ihan ylintä johtoa myöten ja siellä se haaste on seuraava. Eri maissa tämä asia nähdään eri tavalla. Meillä on niinku yksiköitä ympäri maailmaa, jotka on sitä mieltä, että Suomessa olevat nokialaiset on jossain lintukodossa, kun niillä on kaiken näköisiä tällaisia niinku työntekijää suojelevia juttuja. Ja ei tarvitse mennä kuin Atlantin toiselle puolelle, niin meininki on ihan niinku erilaista. Eli meidän pitäisi katsoa tätä asiaa myös ei vain Suomi-kulmasta, vaan niinku globaalista näkökulmasta, koska on hirveän vaikeaa tavallaan niinku saada se palapeli tavallaan pelittämään, jos tavallaan on semmoisia yksiköitä eri puolilla maailmaa, jossa sen yhteiskunnan tapa ajatella asioita ja sitä kautta siellä yhteiskunnassa elävien ja työtä tekevien ihmisten tapa ajatella asioita on erilainen. Millä tavalla se poikkeaa sitten? Mikä on se iso ero? No se poikkeaa siinä, että esimerkiksi tämä tällainen käsite, että niin kuin ihmisen pitää välillä palautua ja on lepoa ja tämmöistä, niin kuin, että ihmisistä pitää huolta. Rankimmassa tilanteessa se saattaa olla vaikkapa se, että kun Nokia myös pyrkii siihen, että huolehtii, että alihankkijat toimii eettisesti, että siellä otetaan huomioon työntekijöiden oikeudet ja edut. Niin tavallaan siinä sitten mulle kertoo henkilöt, jotka näistä tavallaan miettii, että kenen kanssa uskalletaan niin kuin tehdä alihankintaa, jotta niin kuin myös työntekijät siellä voi hyvin. On paikka, jos ajatellaan, että sitten kun joku niin kuin ei enää jaksa ja se on itse niin tyhmä, että se ei tajua, seuraavat työntekijät on otettavissa niin kuin ulkopuolelta pois. Että on hirveän paljon itse asiassa paikkoja ympäri maailmaa, jossa ollaan sitä mieltä, että työntekijöiden vaihtoviikot on niin kuin se niin kuin juttu, että ei meidän tarvitse, että työntekijöitä löytyy aina. Hyvä. Eli ottakaa tämä asia nyt myös Suomen poliitikot huomioon, että teette kuvion, jossa Suomi on edelläkävijä ja kilpailukykyinen globaalissa maailmassa tässä asiassa. Niin, koska he ei pysty tietenkään Atlantin yli lakeja muuttamaan, mutta täällä pystyy Timo ja Johanna. No, mutta EU-tasolla esimerkiksi, jos päästään eteenpäin, EU:ssa on aika paljon samalla lailla ajattelevia kuin Suomessa. Kyllä. Niin sitten saadaan jo lisää paukkuja. Hyvä. Ihan lyhyet vastausvuorot. Kyllä, siis Euroopan unionissa tämä työntekijöiden suojelu on itse asiassa viime aikoina noussut paljon korkeammalle tasolle ja tavoitteeksi kuin mitä aikaisemmin. Mutta tässä on kysymys sitten tämän diversiteetin johtamisesta. Eli siitä, että meidän pitää hyväksyä se ja pitää sitä hyvänä asiana, että meillä on yhä enemmän kansainvälisiä ympyröitä, jossa kaikissa on niin kuin omat kansalliset erityispiirteensä. Ja se on se, missä suomalaiset voi vielä olla parempia, paitsi yksi
näyttää kansainvälistä esimerkkiä siitä, että olemme parhaita jossain, niin kaksi, osata huomioida paremmin se, että millä tavalla niin kun, tätä moninaisuutta johdetaan, koska suoraan sanoen, kun katsotaan ympärillemme, niin ei meillä nyt kauhean monenväristä ihmistä täälläkään huoneessa ole. Ette varmaan aamulla, että oletteko paikalla, mä puhun tästä. Joo, me... Se on mun mielestä itse asiassa mielettömän kova vaatimus, että sanotaan näin, että joo, se on johtajien tehtävä johtaa tätä diversiteettiä. Näillä johtajilla, jotka todella haluaa tehdä hyvin näitä asioita, heillä ei ole riittävästi työvälineitä. Täytyy pyrkiä siihen, että ympäri maailmaa niin kun tulee samanlainen näkemys. Siis diversiteetin johtamisessa ei... Mä oon täysin eri mieltä joo, tästä. Me ei voida jatkaa tätä debattia. Nyt meillä loppuu aika, mutta mä olin vaan sanomassa, että ette ehkä ollut paikalla, että aamulla sanoin tuossa, että meillä päin Laatsiossa, missä on paljon, niin 2 tunnin siestaa ihan normi. Että enemmän kuin 2 minuutin tai 10 minuutin torkkupeitto. Juhanalle viimeinen puheenvuoro tähän ja sitten me lopetetaan. No kiitos. Financial Timesin näitä niin kuin henkilöstöjohtaminen ja yritysjohtaminen sivuja lukemalla huomaa kyllä, että miten kova muu maailma on, niin kuin sä sen hienosti kuvaat. Ja mustakin on hienoa, että Euroopan unionissa kuitenkin luodaan ihmisille elämänlaatua, mutta kovemmalla säätelyllä. Mutta samalla täytyy sanoa se, että kyllähän niin kuin puhe tästä loppuun palamisesta ja jaksamisesta ja kuormituksesta, niin se on jännästi niin kuin yltynyt. Samalla kun me kuitenkin tiedetään, että työaika on lyhyempää kuin ennen, elinikäinen työaika on lyhyempää, työsuojelu on vahvempaa kuin koskaan aikaisemmin ja erilaisilla objektiivisilla mittareilla työelämä ei ole muuttunut rasittavammaksi. Myös odotukset selvästi kyllä muuttuu samalla kun työelämä muuttuu paremmaksi. Näennäisesti lyhenee. Samalla ihmiset kuitenkin vastailee viikonloppuöisiin viesteihin. Kiitoksia, mutta tämä oli tässä. Kiitoksia. Annetaan nyt aplodit vielä meidän panelisteille. Tämä keskustelu varmasti jatkuu. Kiitos.